Olis ollut kova. No niin, no niin, kuuluuko? Ollaanko me lähetyksessä? Olemme live-lähetyksessä. Hei, nyt, Moose. Tervetuloa rakkaat katsojat FinnScooter Game of Scoot live-lähetyksen pari. Mä otan tästä vähän korvaa auki, että mä kuulen, mitä ympärillekin tapahtuu. Joo. Aika hienot nämä meidän ääni. On siis hieno tunnelma. Joo. Niin kuin kutkutteleva. Hei, siellä on tuota chatin puolella ihan huikea meininki. Siellä on paljon porukkaa. Otetaan tästä pienet shoutit. Siellä on Hugeli Bugeli. Hugeli Bugelille morot. Juletsi, Trail Boyssi. On, kaikki löytyy. Miro, Veeti. Mä näin äsken, että toi Feimi Humu oli myös siellä. Okay. Hei, mille tää ääni kuulostaa? Joo. Et pistetäänkö lujemmalle, pistetäänkö hiljaisemmalle? Niin, laittakaa tonne chattiin, niin tiedetään, että miksataan ääni semmoiseksi, että te kuulette meitä hyvin. Mä lähden jakaa tuonne linkkiä tästä. Hyvältä kuulostaa ääni kuulemma. Moose lähtee nyt jakaa meille tuota linkkiä. Hei, kohta lähetään Game of Scootin pariin. Pikkuhiljaa rupeaa olemaan porukkakin mestoilla, mikä on erittäin hyvä juttu. Ja me ollaan piirretty tähän vielä meille. Me näytetään aina tässä pikkukamerassa. Näettekö te näistä edes mitään? No en mä tiedä. Eka parihan meillä on niinku Thomas, Niko ja Jermu. Niin me näytetään tässä sit niinku aina kameralle, että mikä meininki. Että kenellä on mitkäkin kirjaimet, niin pysytte sit messissä paremmin. Se heittelee nyt tonne sosiaalisen median puolelle noita linkkejä. Kyllä, nyt on Facebookissa linkki, laitetaan tuonne Instagramiin linkki, niin porukka löytää mestoilla. Avaapas meille chatti, niin me nähdään, että mitä siellä tapahtuu. Mitä tapahtuu? No niin. Sane morotellaan, Make Boy laittaa. Joo, ja hyvä ääni sanoo pojat. Se on hyvä juttu. Helmeri, haluatko kertoa tästä meidän vehkeistä? Meillä on uudet. On, siis meillä on ihan siis bränikät striimaus. Oho, anteeksi, ei tähän mikkeensä koske. Bränikät striimausvehkeet. Nyt on kunnon läppäri, tuliterä. Ei ole enää AVMOsen Mäkki. Joo, mun Mäkki siirtyi tänne kommenttien lukuvälineeksi. Siinä se ei kaadu, kyllä. Ja me ollaan otettu nyt vallin tää isomman puolen flätti nyt haltuun. Ja ei kai siinä. Kohta lähdetään tosiaan pyörittelemään. Mä en tiedä, mitäköhän me saatais, tarvitseeko meidän kertoa tätä niinku kaaviota, Moose, eteenpäin. Kai meidän pitää tässä kyllä kertoa. Kyllä vähän avataan katsojille, jos ei ne ole nähnyt. No, haluatko sä käydä näyttää tätä kaaviota tuohon kameralle? Pieni hetki, mulla on vielä sosiaalisen media tagi. Okei, no mä vähän kerron, mitä tässä tulee tapahtua. Elikkä me käydään, ensimmäinen kierros käydään kolmen pelaajan kesken. Ja eli kolme pelaajaa pelaa Game of Scooti ja voittaja menee jatkoon. Ja sen jälkeen tulee pudotuspelisysteemillä 1-1 pelejä. Ja sitten siitä mennään niin pitkälle, kunnes on 2 vastakkain ja voittaja nappaa 200 €. Ja viime vuoden voittajahan oli Roope Saloniemi. Ja Roope on itse asiassa mestoilla tänäänkin täällä. Ja katsotaan, uusiiko Roope mestaruuden. Rupeeko Moose olemaan? Manuaalit käytössä. Ei. Manuaali ei ole tempu. Me luetaan teille säännöt kohta. No niin, nyt on kaikki valmiina. Lähdekö me näyttelemään kuvaa? Kerrot. Sieltä tulee pale sieltä. Joku poika kävi rullaan meidän johon päältä tosta äsken. Ei saa. Tässä vähän. Varo johtoja. Älä rullaa siitä. Meinas katketaan lähetys. Striimi meinas poiketaan heti tähän alkuun. Mut joo, mä kävin esittelemään kaavioita, niin kerrossa. Mä vähän kerron siinä sitten, mitä tapahtuu. Sitten ruvetaan kohta huutelemaan pojille tossa noin. Et ketkä on eka ja näin poispäin. Mut mä voisin näyttää vähän kaaviota. Eli tosiaan, näytä vaikka A-gruuppia siitä. Tuu vähän lähemmäs. Vielä vähän. Nyt on aika hyvä. Eli tosiaan kolmen koplassa mennään ja siitä voittaja menee aina eteenpäin.
Ja ekanahan siellä tosiaan on Thomas, Niko ja Jermo vastakkain. Ja siitä sitten voittaja kohtaa Jonnen, Roopen ja Augustin väliltä sitten voittajan. Ja näin tämä sitten A-gruppi menee eteenpäin. Ja se, no luetellaan vielä, että siellä on Kasper, Jani ja Jere. Ja sitten vielä vikana on Oiva, Eetu ja Panu. Ja näytä vielä siihen se B-kaavio vaikka. Joo, aika hyvä. Elikkä siellä oli sitten Danieli, Kassu ja Sane, se on aika kova Mandem porukka vastakkain heti. Sitten tulee Onni, Aleksi, Samuel. Sitten on Aku, Pauli ja Jimi. Ja sitten nosta pikkasen vielä. Nosta pikkasen, Moose. Ja siellä on sitten Anto, Mika ja Eetu päättää ton B-lohkon vikan setin. Mut joo, ei kai siinä. Tolla kaaviolla mennään ja lähdetään tässä kohta puoliin liikenteeseen. Siellä on kaikki kannatetaan aika hyvin tuolta chatin puolen näköjään. Siellä on jokaisella omat fanijoukot mestoilla, huikeeta. Mä en tiedä, jos mä huudan noille noin säännöt, niin meneeköhän ne niinku teillä hajoo korvat sieltä chatin puolella. Meillä hajoo spiltti. Pistät sä sen Moose silleen vähän nojaamaan siihen, niin. Mä otan hetkeksi tämän mikin varmaan tosta kohta pois päästä, kun mä huudan noille pojille noin säännöt, niin teille ei hajoo sitten kuulokkeet siellä kotisohvilla. Mäkin mennä tuonne keskelle huutaa. Niin, no joo. Tehdään sille. Niin. Näinhän me tehdään. Moose menee huutaa tuonne keskelle. Mä en tiedä kuuletteko sitä, mutta mä voin kertoa. Näyt. Hyvin näyt. No niin, nyt on Moose kertonut säännöt. Mä en tiedä, että kuulitteko te yhtään niitä, mutta mä voin lukasta ne teille vielä tässä nopeasti. Mä voin lukea nopeasti vielä tänne chattiin ne säännöt. Elikkä käytännössä 1-1, paitsi ekalla kierroksella mennään kolmen ajan porukassa ja siitä voittaja jatkoa. Jos ei ländä toisen temppuun, saa kirjaimen peruskuut-säännöt. Yksi yritys aina koittaa temppuun, poikkeuksena vikayritys, että silloin aina kaksi. Ja mitäs muita? Ennen temppua, tempputekijä pitää tulla sanoa tuohon GoProlle, mitä se koittaa. Niin te tiedätte kans, mitä tullaan koittamaan.
puolustuksessa heal kautta toe trackit suvaitaan pikkasen paremmin, eli jos jalka pikkasen osuu maahan, niin saattaa saada riiduun pikkasen helpommin. Vuoro jatkuu niin pitkään, kunnes temputekijä ei ländää omaa temppuaan, eli ei vuorotella, vaan niin pitkään, kunnes oma vuoro jatkuu, ländää omat temput, niin pitkään saa niitä tehdä. Ja sitten mitäs muuta? Manuaalit ei ole sallittu, crossfootit ei ole sallittu, ja jalat ei saa osua maahan missään vaiheessa, eli ei esimerkiksi boneless ja no complete-temppui. Feikissä ei saa pomppia, jos pomppaa, niin saa yhden riiduun. Switch-temput on sallittu, ja siinäpä ne oikeastaan. Devade. Mä kuulin Devade. Tuolta inside-juttu, että Niko on myöhässä. Niko Kylmälä. Joo. Herra jestas. Nikohan olisi aloittanut tässä Thomasin ja Jermun kanssa. Joo, Niko sanoi, tuli viesti, että se olisi 20 yli paikalla. No, ei. Odotellaanko me Niko vai aitanko seuraava lähetään. Klippi? Joo, siis lähetään pyörittää vaan otetaan Niko ja kumppanit sitten. Seuraavaa hiittiä. Saa poika vähän lämmitellä. Siellä on, kato, tuli viesti, että aamumurot, olen syömässä, tulee kiire. Aamumurot meni väärään kurkkuun. Joo. Elikkä mulla on tässä paperi vielä pistetty tälleen. Mitenköhän mä, en mä kyllä tätä onnistu näyttää teille mitenkään. Ootas. Osuko nytte? Ei se osu. Mun pitää ehkä vaan lukea. Tosiaan tossa olisi ollut eka porukka. Eli Thomas, Niko ja Jermu. Niin mennään nyt sitten tohon seuraavaa porukkaa. Elikkä siellä olisi sitten Jonne, Roope ja August. Ja mä kuulin semmoista juttua, että Jonne ei olisi tänäkään vuonna päässyt nyt mestoille. Joo, se laittoi mailia, että ei pääse, peruutti osallistumisensa. Joo, oliko tämä sama juttu viime vuonna? Mä en muista, oli. Mulle tultiin sanoa, että niin taisi olla, että Jonne ei viime vuonna käy. Tämä on tämmöinen traditio Jonnella. Aivan pelottaa. Jonne, jos katot siellä, niin... Varo, ettei kolhi tätä mikkiä, kuuluu aikamoinen ääni äsken, kun osut sun headsetillä mun headsettiin. Headset bang. Niin, Jonnella on tällainen traditio, että osallistutaan, mutta ei sit tulla mestolle. Joo. Mut ei siinä. Olis meillä siihen se... On, siis meillä on tässä semmonen juttu, että Jonnen tilalle tulee Veeti Tuutti vetämään. Kyllä. Mut hei, lähdetäänkö pyörittää? Joo. Otetaanko ensimmäinen mun pitää ottaa tästä... Lappunen, sä voit huudella pojille siinä. Joo. Mä menen tonne vähän aikaa vielä organisoimaan. Eli siinä on kuule Roope, Jonne, Roope, Tutti ja August. Joo, Roope, Veeti ja August. Mä vaihan tosta ton nimen. Vedetään Jonne yli, morjentes. Ja siihen tulee Veeti. Ja hommahan aloitetaan aina vanhalla tutulla kivi, paperit, sakset leikillä. Ja siinä katsotaan sitten, että kuka aloittaa. Okei. Ei muuta kuin lähtekää vaan vetää. KPS-lläkö mä aloitan? Joo. Sieltä lähti. Ootas, mites tosta? Joo. Meni ristiin. Kolmella ristiin. Ai, siitä. August putos. Joo. Roope voitti. Kyllä, eli Roope aloittaa. Sitten on Veeti. Mitä se sano? Vipillä. Joo. Meni niin nopeasti. Eli vippi. Joo. Kyllä. Kaikki ländäs. Kyllä. 180. Kumpaan suuntaan ei tullut. Eli tää oli backside 100. Kyllä. Kaikki kyllä. Saa taputtaa. Älä huuda tähän mikkiin, Moose. Mun pitää jotain huutaa. No mä otan vähän tätä mikkiä tähän. Joo, tähän. Minä, joo. Barsi tuli. Kyllä. Oi, August on messissä. Kyllä. Hiili. Nyt lähteekö? Kyllä tulee, kyllä. Kengät vilkkuu, huikee. Siellä on vilkkuvat kengät. August on panostanut tähän Game of Scootiin. 360. Varmaan taas backsidella mennään. Kyllä, backi kolmoset. Oh, kyllä. August on liekeissä. Ei ole tullut August pelleilleen. Mitä se sanoo? Oi! Mokas!
Oho. Moka. Vuoro vaihtuu. Vuoro vaihtuu. Elikkä nytten tota Veeti vuoro. Kyllä. Sano tänne päin, että me kuullaan. Mitä se sanoo? Ota sä silleen, että sä kuulet, niin kun mulla on nää kuulokkeet tässä, niin... Kyllä, kyllä. Lasketaan. Eli 180 barsia oli. Okay. Mulla on niin hyvät nää kuulokkeet, että mä en kuule. Sanokaa Mooselle vaan temppu, niin se osaa sanoa sit eteenpäin. Tuplavippi. Tuplavippi tulee nyt. Oi ku tatsilla. Oli aika kivan näköinen. Nyt on paha. Ai. Elikkä... Ensimmäinen kirjain. Kyllä. Rooka. Mitä tykkäätte mun kuulokes väkistä? Onko tää 5/5? Eli tällä hetkellä tilanne se, että Augustilla S. Half-cap whip. All right. Tatsi. Ai. Sieltä toinen kirjain. Ja sieltä Roope Länderi. Tilanne. Augustilla SC. Kyllä. Veeti miettii, mitä Veeti tulee. Veeti miettii tiukka, miettii, miten... Nyt miten on tarkkaa. Kaikki silleen DS-hiili ja siitä halkkaa. Oi. Augustin vuoro. Nyt pistä jotain. Nyt näytä pojille. August, minkä ikäinen sä oot? 9-vuotias. Onks varmaan nuorimmista Game of Scoot osallistuu. Kyllä, nimenomaan. Siitä pakko antaa propsi. Deck grab. Okei. Okay. Oi, kyllä tulee. On. Osuma oli. Ui, kyllä. Kaikki teki. Kova. Sieltä tuli heti chatista aika kova 9V. Kyllä. Ehdottomasti. Kyllä, propsit. Siinä on hallitseva Game of Scoot Suomen mestari vastaan vetää. Kyllä, ihan tälle miehenä siellä. 180 vippi. Ai, lähellä oli. Ja sitten siirtyy taas Roopeen. Pallo. Kyllä. Säktä. All right. Tiedätkö tässä katsoa, että osuuko? Niin, pitää. Ei osuuko! Oi, sieltä! Veeti. Veetille kirja. Säktäpissä on tärkeää, että osuuko sinne niin sanotusti kulku. Ai ja sieltä. Päivitetään tilanne. Eli Veetillä S. Ja sitten tota Augustilla SCO. Okei. Okei, nyt on oululaisia temppuja. Eli sextchange. Haistetaanko me lypsäystä? Toi, mitäs toi? Onko riidu? Kyllä riidu, ei osunut. Otetaanko riidu? Otetaan riidu siihen. Ei osunut kulku sille. Ai. No niin, Veetille riidu. Nyt lähti. Ei ehkä pysty kyllä tota. Päivitetään tilanne. Siellä nyt vedetään. Tässä on tilanne. Ai. Se August sun vika tällä hetkellä, eli sä saat tokan vielä, toka yrityksen. Nyt tsemppi Augustille. Ai, lähellä. Siinä oli Augustin peli. Huikeet juttui. Kiitos August osallistumisesta. 9-vuotiaana tulee haastamaan pojat. Ai, kirjain. SCO. Elikkä Veetillä SCO. Vipri. Okei. Roope ei tullut leikkiin. Ei tullut leikkimään, joo. Okei, VIP free. Hyvät nyt katso. On SCO. Veikki säkta. Osuko? No, kyllä se näytti osuva mun mielestä. Kyllä se osui. Vähän ehkä... No, Roope saa sanoa. Hyväksyykö?
Ei hyväksy. Sillä on vielä toinen yritys, eikö se? Joo, toinen yritys on vielä. Toinen yritys vielä. Vähän korkeammalle vaan. Rykäset korkeammalle. No, anna mennä vaan. Ai, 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 ai. Oliko se? Oli siinä, kuule. Se oli siinä. Ensimmäinen pari on käyty ja Roopehan siitä jatkoon meni. Kyllä. Roope meni puhtaalla pelillä jatkoon. Pitäisikö porukan antaa uploadit? Mä en viitti huutaa yleisölle, kun nää hajoaa täällä. Mäkin voin huutaa. Jes, laittakaa kättä yhteen kaikille skabaille. Kyllä. Haluatko mennä pistää tohon Roopen jatkoon tosta seuraavalle riville tonne meidän viralliseen tauluun? Niin tota. Mulla on kovat betsit käynnissä. Joku laittoi Roopelle 10 euroa, niin voi. Oho, oho. Aika kova, aika kova. Joo, nyt tulee teidän vuoro. Elikkä nyt seuraavana tosiaan Roopehan meni nyt tosta jatkoon. Ja tota, seuraavana olisi sit vuorossa Thomas, Niko ja Jermu. Ja äskeisestähän putos tosiaan sitten tota Veeti ja August. Iso käsi kyllä Augustille, 9-vuotiaana tuli haastaa isot pojat. Älä vedä yli, kun se on sitten jälkeenpäin kiva katsoa. Meillä oli siinä viime taulussa sit kanssa, että miten ne sai ne kirjaimet, niin jätä niille kirjaimille tota, siihen sitten. Katsotaan, mitä se A.V. Mose kirjoittaisi. Ei. Tähän Roope Saloniemi ja tähän päälle. Niin. Nää pelaa keskellä. Roope pelaa tota vastaan. Niin, tähän tulee Roope Saloniemi ja tänne tulee noitten voittoja. Ja sitten tähän tulee ja tähän tulee. Ei, mutta tässä on finaali. Joo. 1, 2, 3. Täältä tulee kans kato. Eiks nääkin kohta? Ja tässä finaali. Tähän tulee finaali. Tähän ja tähän. Paljon tähän ja tähän. Ei. Joo. Me keskustellaan mitä... Me keskustellaan täällä mitä me kirjoitamme. Silleen se oli siinä viime. Okei. Okay. Pitää vähän muokata tota, miten Moose äsken teki tonne. Niin mä tein sen omalla tyylillä. Hämmerillä oli oma tyyli. Joo. Tossahan... Se mikä oli viime okay. Kerralla. Tossahan on viiva. Tohon se pitäisi tulla. Joo. Otetaan seuraava pari. Otetaan. Huuda vaan siitä, eli nämä kaverit niin on Nikko. Seuraavaksi. Joo, Niko tuli nyt mestoille. Nikko mestoilla. Joo, tehdään silleen tolleen, miten sä pistit tuohon. Se on aika hyvä. Se on ihan hyvä. Seuraava pari. Nyt päästiin Moosen kanssa yhteisymmärrykseen. Hei Nikolas. Mene vaan sinne estraadille, Niko, ihan rohkeasti. Aamumurot on nyt syöty. No niin, ja KPS:llä lähtee pojat liikkeelle. Joo, KPS vaan. Nyt se meni hyvin. Nikola. Sieltä voitti. Joo, joo, kyllä. Thomas vei. Noin. Joo. Niko vika. Elikkä Thomas aloittaa, Jermu on tokana ja sitten Nikolla kolmas vuoro. Ja tota, ei siinä. Heti kun haluat vaan, niin sano temppu. Joo. Sano vaan meille, niin me sanotaan sitten eteenpäin siitä. Niin. Mikä oli eka tempo? Vippihän se taisi olla. Kyllä. No. Ei oo. Niin. Otetaan riidu. Me ollaan nyt suvaitsevaisia. Riidun saat. Annatko tussin mulle? Ei mennyt. Ai ai ai. Vuorovaihto. Vuorovaihto. 180. Stiisisti. Ja Niko teki. Eli backi 180. No siellä... Ei lännät, no. Lähti väärään suuntaan. Väärään suuntaan lähti. Elikkä Thomasille tuli eka kirjain. Joo. Hiili. Hiili. All right. Hiili. Onko toi ponnistus oli tärkeä? No, se oli tärkeä. Ai lähellä! Lähellä! Eli päivitetään tilanne, Thomasilla on SC tällä hetkellä. Barssi.
Tatsis. Älkää rullatko siitä, kun menee striimi poikki. Ai, Thomas. Thomas, tsemppiä. Lähellä on tupla vippi. Näin se menee. Mitä Nikola siellä? Niko sitoo nilkkatuki paikoille. Joo, ja Street Jame, ja siellähän Nikola meni nilkkaan. Nyt hänellä on nilkkatuki. Ja silti menee tupla vippi. Ai, lähellä. Neljäs kirjain. Eli tällä hetkellä 4 kirjainta. Siitä näkyykö Thomasilla, joo. Eli Thomas, sulla on 4 tällä hetkellä, eli nyt sulla on aina vika, eli sä saat 2 yritystä siihen vikaan yritykseen. Kickless. Sieltä tuli Nikolle kirjaa. Ai. Kato, oho, lähellä. Niko sai ekan kirjaimen. Aika lähellä oli. Ai. Vielä kerran saat koittaa. Ai lähellä. Siihen loppu peli, mutta erittäin paljon kiitos osallistumisesta Thomasille. Se oli hyvä peli. Voitti KPS. Mun mielestä niinku siitä propsit. Voitti. Niin jotain voitti. Niin. On. Sitä se on. Sitä oli. Se oli hyvä. Se on hyvä. Mut tosiaan Nikol on S ja Jermu ja Niko jatkaa vielä peliä. Triple vip. Ai, sieltä tuli. Triple päälle. Oi, ja Niko vastaa. Kyllä. Pitääks meidän pikkasen laittaa volyymeen? Se käy tuolla aina ihan punaisella. Jos tota laitetaan 2-5. Kysy chatista. Full. Oho, full vippi. Ai, vuoro vaihtuu. Onko chatti liian kovalla tää ääni? 360 hiili. Kyllä. Oiko oli tatsista. Pistäkää sinne chattiin, että onko liian kovalla. Kuuluu. Onko liian kovalla? Kuuluu. Mitä? Oho, sekseissi kanssa. Mikä? Mutta tulee. Nyt on aika kova. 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 Ei ole liian kova. Oho, vitoset. Hyvä ääni. Kyllä, vitoset. Oi. Nyt ollaan lähtenä. Oi, sieltä eka kirjain Jermulle. SS. Oho. 180 bar twist. Kyllä. On. Kyllä me otetaanko riidua tosta? Mitä sen? Otetaan riidua. Otetaan riidua. Mitä yleisö sanoo? Onko hyvä? Annetaan vielä riidu. Okei, no vielä riidu. Vielä riidu. Ai, kyllä sieltä se kirjain tulee. Tiukat säännöt. Mitä oppobaari? Bartwist. Yhden käden länti, kyllä se. On se. Ai. Onko se SCO? SCO. 3-1 peli. Näkyykö se? Onko se vielä? Joo. Vielä jatko. Nyt chatti räjähti. Perkele se oli. Siellä tulee. Oho. On Jermun kannattajat raivoissaan. Ai. Oi, nätti. Kyllä. Se ei ollut. Tuomarit on tarkkoja. Oi, kyllä. Nätti. Jermu on ihan liekessä. Oh. En mä edes ajatellut, että Jermu tykittää tällaista settiä tähän heti. Niko veti aamumurot, että tuli tänne skuuttaamaan. Niko miettii. 180 tuplahiili. Kyllä. Oi. Oi, lähellä. Jalat olisi, mut lipes.
Nyt vikaa viedään, vikaa kirjaa viedään. Nyt Jermu toivoo, että Niko ei ländäisi, niin saisi tehdä omia juttuja. Full cap hiili. Full cap hiili. Nyt on kova. Ai ai! Ai, ai, ai. Vuoro vaihtuu, Ave Moose. Vuoro vaihtuu. Joku pyysi, että hemmiten dap. Alkaa hyvä. Aika laiska oli. Oho, mitä? Kuulitko mitä tulee? Kättä yhteen, päivä aika triple hiili. Hyvät katsojat! Mitä täällä tapahtuu? Game of Scoot 2016 triple hiili. Ja Niko lähti. Ai ai, Nikolle kirjainta pusketaan. SC. Nyt on kova. Mä en kuullu. Hää, eikö sä tehnytkin? Oh, ei ländänny. Vuoro vaihtuu. Alkaa sattubar feikki, puntas bar ja sattubar. Nyt tuli koodi, kattokaa. Baari. Baari, hukavia baari. Baari, baari, baari. Nikolle ei edes ikää baari, että tekee tollasia temppuja. Oho, ai ai. Ja niinku vikalla yrityksellä on kaksi chanssia, eli nyt on viimeinen. Jos Jermu ei ländää, Jermu putoo, mutta jos ländää, niin peli jatkuu. Oi, se oli lähellä! Se oli lähellä, se oli siinä. Jes, kättä yhteen, laittakaa erittäin kova kisa. Kyllä, siinä oli. Tässä on lopputulos. Näette varmaankin. Elikkä Niko jatkoon. SC triple hiili tuli Jermulta. Se oli kova juttu. Käytsä merkkaa tohon, niin huudellaan seuraava. Pitäisikö sun, otapa sä oma tussi. Tai mä otan tästä oman, messä sillä merkkaan. Niin. Oman tussi, Moosilla on onnenpäivä. Onnenpäivä Moosilla, kun sai tussi. Ei ole turha reissu. Otetaan mulle tästä ihan bränäri tussi. Niin. Seuraavanahan meillä on sitten tiukkaa settiä. Meillä on Kasper Kaasinen, Jani Vuorela ja Jere Kurvi. Aikamoista, aikamoista. Niko Sneikkas siellä chatin puolella. Moose, sun pitää käy däppää tolle GoProlle. Se oli vähän sähäkkäämpi däppi kuin mulla. Joo, käypä huuta pojat mestoille. Niko, Thomas ja Jermu. Ootko voitte? Niko. Niko? Joo. Jermu veti triple hiiliikin siellä kaikkeen, mutta tää oli lopputulos. Moose huutelee seuraavaa porukkaa kasaa. Akulla on hirveä kannatus täällä. Siellä on koko Tampere kannattamassa Akua. Eikö Saku ollut Tampereelta? Niko! Hyvä mieli. Niin, onks meillä seuraava porukka kasassa? Otit sä porukka kasaan? Oli, mutta toi... Kasper Kaasinen, mistä jätä? Niin, käy ottaa porukka kasaan. Missä Kasper? En mä tiedä. Missä kaikki muut? Siellä Kasper. Ota homma haltuun. Jani, älkää kävelkö siinä, kun siinä on vähän riskialue. Okei, nyt tulee kuulemma Kasper Kaasiselle soitto. Jos Kasper ei tuu, niin meillä on tässä yksi varasijalla kaveri suoraan Oulusta. Joo. Moose. Moose, meillä on kyllä siihen sitten yksi täyttäjä, jos se oululainen. No otetaan muut ryhmät. Me otetaan muut ryhmät tässä.
Jos puoli tuntia menee, niin kyllä se kerkee. Muissa mun voisin päätyä jotain FS2 Snappistore tai tämmöistä täällä. Joo, nyt kaikki mitä sä puhut mulle menee myös tonne live-yleisölle, niin sano vaan. Haluutko sä sanoa terveisiä Joel? Terveisiä täältä Vallista. No niin. Niin, Joel Karhu. No niin, Jolle pisti sieltä. Ai, Jerelle terkkuja. Pistetään Jerelle terkkuja kanssa. Pray for Jermu. Kyllä. Tampere mainittu. Tampere siellä chatin puolella. Ja Aku on Tampereelta, joo, kyllä. Missäs? Ai, Akulle pitäisi irtokarkkeja tarjoa, jos se voittaa. Mä en nyt näe Akua tässä missään, mutta... Okei, siirrytään seuraavaan. Jäädään Kasper Kaasista odottamaan. Elikkä seuraavassa olisi sitten Oiva Lehtonen, Eetu Haapaniemi ja Panu Riola. Nyt tulee Oulun poika näyttämään, että mistä oululaiset on tehty. Eetu häpäs viime vuonna mun muistaakseni, oliko semifinaaleihin asti. Elikkä aika kovaa settiä tulossa. Ja Oiva on kans kova. Panu on mestoilla, mutta ei eksynyt jonnekin taakse. Ei hätää pojat, sieltä Panu tulee kohta mestoille. Otetaan täältä oikea lappu mulle, niin mä pääsen merkkaamaan teille. Eli Kasper, Jani ja Jere tulee vähän myöhemmin ja nyt tulee Oiva, Eetu ja Panu. No niin, chatti. Go Panu. Kyllä. Kenelles mun piti sanoa moi? Eetulle siellä. Eetu Johanssonille moi. Mitä veikkaatte, kuka menee tästä parista jatkoon? Oiva, Eetu vai Panu? Missä Pablo? Pablo on kotona. Täällä on niin hirveä melske, että se ei olisi ehkä tykännyt olla täällä. No niin. Pojat on mestoilla KPS. Ai, Eetu veikataan. Oho, Eetu ja Oivaa. All right. No niin. No niin, siitä lähtee. Joo. Ai, sieltä. Ai, ai. Eetu. Eetu aloittaa, Eetu aloittaa. Panu on tokana. Sano meille vaan tähän näin, niin me voidaan sanoa. Tupla vipillä lähtee Eetu. Kyllä. Tupla vippi, joo. Kyllä. Kyllä. Kaikki ländäs. Tupla hiili. Aika hyvin tarttunut. Vitsi vippi. Kyllä. Fingeri. Päivä eka fingeri. Nice. Kyllä, kaikilla meni. Aika kova setti. Hiilirivaidi. Oiva sanoi, että kuumottaa tehdä temppuja. Varmasti. Tää menee tuhansille ja tuhansille katsojille livenä. Ai ai. Ei tosta riiduuta saa. Ei riiduuta ollenkaan, se oli no. S. Vippirivaidi. Aikua nättiä. Eetulla tatsissa kyllä homma. Kyllä. Ai. Sieltä tulee Panulle toka. Eet,
trukki. Eetu on kyllä ollut liekeissä tän alun. Oi, nopea trukki. Oi, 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 oi. Kyllä. Kyllä. Kova, kaikella kova ryhmä. On. Tässä on tota kova ryhmä. Kova meininki. Oho. Oppo bar. 360 Oppo bar. Ai kun nättiä. Ai, sieltä panulta. SCO. Joku laittoi, että Reaper on germaa. Mitähän se Eetu tuolla ajelee? Kyllä. Ankikle. Tää oli se, mitä sä huutelit Antwistinä viimeksi. Tää puolittainen. Ai, sieltä. Oululaisia temppuja. Terkut vaan sinne Ouluun. Eli nyt Oivalle tuli eka kirjain ja siellä on tota 4 kirjainta jo sitten panulla. Tää oli niinku sit tonne hiilisuuntaan. Nyt löytyi temppuja, mitä pojat ei saa. Vielä on vika yritys tota... Panulla vika yritys vielä. Viimeisen kirjain toka yritys. Ai, se oli siinä. Panu taisteli kyllä hyvin. Kiitos. Hyviä temppuja tuli. Erittäin kovia temppuja. Mutta Panu on nyt ulkona. Mitä Eetu Reaperille on käynyt? Se näyttää vähän vääntyneeltä. Eetu... Okei. Okay. Vippi. Joo. Kyllä, tripla vippi. Tänään tulee kolmas nyt tässä. Kyllä. Oi, triple vippi. Ole. Ei kirjaimia. No kirjaimia. Kyllä, sieltä tuli. Tuo oli Oivan kolmas triple vippi, mitä ländännyt ikinä. Full vippi. Oiko nätin näköistä pojilla. Kyllä. Bar twist. Mikä bar twist? Joo. Sieltä tulee. Kyllä. Eetu vetänyt aika hyvin tota... Aloitti peliä vielä jatkaa. Vippaari. Vippibaari. Mäkvippi. Mä en kato kuule. Ota se, kun sä kuulet paremmin. Mäkään kuule mitään. Mäkvippi. On niin se Mäkvippi sieltä. Mä kuulin, että vippaari. Mä en tiedä, mitä mä kuulin. Ai. Sieltä Oivalle. Sulla tulee trappiin noista kuulokkeista, niin et kuule. Mitä ne sanoo? Emmi sanoo mulle jo, että moi. Mä voin sanoa moi, John. Kun joutuu miettimään, niin yleensä se tarkoittaa, että... Väkkidekane. Ei tulekaan teille. Meni. Sieltä se tuli. Ai. Se on, pojat, kuulkaa sillä tavalla, että se on yhden päässä nyt. Siinä on tilanne. Eli vikakirjain menossa. Eetu vielä puhtaalla pelillä. 360 vippi. Oi. Tyylillä mennään. Oiva on ollut ihan liekeissä, hyvin pistänyt kampoihin. Puolustaa koko ajan, se on rankkaa. On se rankkaa. Bar rewind 100. Aika kova. 180 bar rewind.
Hyökkäyspuoli. Hyökkäyspuoli. Otetaan Riidu siihen. Otetaan Riidu. Joo. Nyt se on hyväksyt. Mitä? Oiva ei ole tullut pelleille mitä tänne. Mitä silmät näkee? Eetu on aivan liekeissä kyllä, niin kuin kaikki menee päälle. Ja Oiva myös. Switch, Riva and Sex Change. Okei. Okay. Onko scooterfäkkeitä? Kyllä. Saanko scooterfäkkeitä? Ei oo kielletty. Pistitkö? Oiva on kyllä. Niko tulee kiusaamaan meitä tänne juontopottiin. Aikamoista. Eetu enää keksi temppuja, kun Oiva puolustanut niin hyvin. Kova mielintä käynnissä. On kova, erittäin kova. Oivalla siis 4 kirjainta, eli viimeisen kirjaimen varassa roikutaan. Onneksi se on 2-1 kuitenkin se temppu. Jännitys tiivistä. Switch tupla vip. Okei. Kyllä. Ai. Kyllä. Oiva sano, tee mitä vaan, mä näytän sulle. Tee mitä vaan, mä teen sen kaan. Switch tuplahiili. Oho, okei, switch tuplahiili. Switch tuplahiili, mitä? Oiva sano, että tää on paha. Mongo potku. Ai. Vielä on yksi. Yksi yritys. Joku kysyi, että tuleeko jälkilähetys FS live tai tuonne YouTubeen. Kyllä tulee. Ei hätää. Oi, se oli lähellä, mutta siinä. Laittakaa vettä yhteen. Kiitos. Eli Eetu puhtaalla pelillä. Kyllä. Näin se on. Täs Helmeri nähään soiks täällä musiikki? Sano Kassulle, jos se soittaa musaa, että meidät mutetetaan. Ei, tää on kuulemma copyright free. Kassu oma biit. Tää on Kassu tehnyt ite biit. Katsotaan. Mietitään. Siinä. Eetu meni puhtaalla pelillä jatkoon. Joo. Täs vois hei sanoa tosta KPS:n niin tärkeydestä tosiaan. Joo. Tossa. Eetu voitti KPS, sai aloitusvuoron, ei mokannut yhtään temppua, teki niin vaikea, että kaverit ei pystynyt vastaan niin, kyllä. Voitti puhtaalla pelin. Kyllä. Kasper Kaasinen ei ole varmaan vielä kerennyt mestoille, niin siirrytäänkö B-ryhmään? Siirrytään vaan, jätetään tuo viimeinen Helmi A-ryhmästä vielä sitten odottelee. Eli B-ryhmän aloitusporukkahan on Daniel Vannas, Kassu Palen ja Santeri Suomperä. I'm Mandem Gang. Kyllä. Ootteko te valmiina näkemään? Pistäkää chatti. Nyt veikkailu. Kumpi voittaa Mandemistä? Kassu vai Santeri? Voihan Danielkin voittaa. Voittaa, mutta niin kuin näiden kumpi tippuu ekana. Niin. Pistäkää, että kuka teidän mielestä tosta kolmikosta menee jatkoon? Me hakee Moose porukkaa kasaan. Me pyydettiin yhteistä dab. Tehdään nopeasti. Okay. Mä teen tällaista sitä salama. Jab, jab. X-dabbi. Mä lähden hakemaan poikia. Mitäs siellä on? Sane veikataan. Kassu, Sane. Danieli tulee myöskin. Ai Sane vielä. Daniel, nyt on kyllä. Kyllä mä sanoisin, että ehkä enemmän. Enemmän taitaa tulla Sane. Näin se tota. Näin se on. Kutsi Sane voittaa. Sieltä tuli. Elikkä B-ryhmän puolelle mennään nyt. Näkyyköhän tää? Näytinkö mä edes oikeeta? Kyllä mä näytin.
Daniel, Kassu ja Santeri. Huhhuh, siinä on kova porukka. Katsotaan miten käy. Nyt on Daniel, Kassu ja Santeri. KPS:llä aloitetaan. Kassun potkulauta on hukassa. Saneen whip-fingeri vielä voiton kuulemma. All right, no se on kyllä kova. Mä vastaan Moosen puolesta. Moosel taitaa olla toi DK2-dekki tällä hetkellä. Mulla on toi uusi Districtin, se HT-seriesin 530 dekki. No itse asiassa tulos tossa, jos se ensi viikolla, niin sitä seuraavalla viikolla Finnscooteriin myyntiin. Niitä on odotettu kauan, ne on ihan sikahyviä dekkejä. Sanella itse asiassa on se sama nytte. Seuratkaa Sanee, sama dekki kuin mulla. Okei, KPS valmiina alkaa. Aloittakaa kivipaperit sakset pelillä. Kato siitä, heti putosi. Sieltä, Sane vei voito, eli Sane aloittaa sit Kassu ja sit Daniel. Sano meille. Oi. Kyllä. Oi, sieltä pistää Daniel kans. Kassulle eka kirjain. Skandaali. Unfollow. Skandaali. No. Mikä? Triple vippi. Triple vippi. Sain ei tule leikkiä. Ei, heti tokalla tempulla triple vippi. Boom. Se oli boom. Ai, lähellä. Lähellä. Kirjainta. Ai, sieltä. Nyt tuli Danielille S ja Kassulle SC. Onko full vippi? Full vippi. All right. Siinä meni. Kyllä. Oi, kättä yhtään. Daniel laittaa. Kyllä. Nökkää. Ja Kassu puoleen. Täällä on paljon kassufaneja. On, täällä on talo täynnä kassufaneja. Oi, 360 hiili. Subsane laittaa. Oi. Kyllä, peukku tulee. Mitä tapahtuu äsken? Täällä lännetään temppuja. Kassupaaleen. Ai, sieltä. Sane nyt kontrolloi peliä. Joo, se voitti sen KPS-voiton. Petti heti alussa luun kurkuu. Mä piirrän mun housuihin tässä samalla, mutta ei se haittaa. Whip bar. Ai, vuoro vaihtuu. Santeri ei ole täydellinen. Kassu pale. Käydy hakeen kuvaruudun ulkopuolelta mikistä ja melkein kompostu meidän johtoihin. Aha, pippaa. Kassu lähtee suolaan. Ai. Ei tosta voi antaa riiduuta. Ei hyökkäyksessä. Puolustuksessa sait, mutta hyökkäyksessä ollaan tiukkoja. Joo. Vuoro vaihtuu. Vippibaari. Yleisö yritti hyökätä kovaa meidän vastaan. Noni. Ai, Sane. Subsane sai kirjaimen.
Eka kirjai Subsanelle. Sieltä tuli eka kirjai Sanelle. Miten käy Kassu Paleen? Ai ai, se on niin lähellä. Ai ai. Onks Kassulla 4 kirjainta jo? 4. 4. Nyt laittakaa Kassulle tsemppiviestiä tonne chattiin. Niin se pystyy vielä tekemään. Mikä? Unkikles. Oululaisi. Onko nää Oulusta? Teekö nää Unkikles? Unkikles. Unkikles. Tämmönen puoli hiiliä takaisin. Sanelle toka kirjain. Kassu tekee. Kassu kysyy yleisöltä, miten toi tehdään. Antakaa vinkki. Olisiko temppuvinkki? Kassu temppuvinkit. Vielä on yksi yritys. Ei nyt kättä yhteen Kassulle, se vika yritys. Tsempatkaa sitä. Kunnan myökkä päälle vaan. Haippi, haippi. Kaikki Kassun fanit, olette tullut näke Kassun tänne. Mutta Kassun vika yritys. Ai, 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 ai. Kassu, ai, ai. Kassu Paleen on ulkona. Unkikles, kiva temppu. Kassu, sit opettele tota temppua. Elikkä... Seuraavan kerran skuutti koulussa varmaan käy. Kyllä. Se voi olla, se voi olla. Sanoksi loppubaari, vai miten? Ei ku... Mikä? Sama toiseen suuntaan. Voi Oulu ja Santerille kirjaa. Nyt ollaan täällä Fiskunterin Flat Game of Schoolissa. Mä tipun jo. Ai ai. Mikä? Tossa tilanne. Briitä. Oi oi, nyt Santeri. Sane. Lähteekö Brii Sanelta? Ei lähe. Ei lähe. Sanella 4. Nyt on Mandemi on niinku aika tiukas mestassa. Mandem on tiukassa mestassa. Sane, come on, tää tulee chatista. Come on. Mitä come on? Kikles. Vara kamera, älä heitä siihen. Santeri manailee, mutta lähtee. Se oli lähellä. Ei, vielä yksi yritys. Vika, Sane vika yritys. Ei ollut. Tai siis sulla on yksi yritys vielä. Oh. Joo. Aleksanteri, tee. Koitit sä jo vai? Ei se vielä koittaa. Ai mä en nähnyt. Ei kukaan nähnyt. Koititko sä se toka kerran? Sille ei läpällä. Okei. Eli Sanne, kun ei se Sanne saa sitä, niin se oli siinä. Mandem is out. Aika kovin temppu. Kyllä. Chatissa ei hirveesti niinku Danieli veikattu. Rip Sanne tuli. Kyllä. Näin se menee. Mulla meni ihan ohi toi toka, mutta Sane ei hirveän tosissaan sitä vissiin koittanutkaan, niin, kun hän ei sitä osaa. Mutta Daniel menee jatkoon. Kyllä, käy päivittää listaa. Käy päivittää listaa. Sanotaan, että ehkä jopa pieni yllätys. Tuolla chatin puolella pakko ottaa kiinni tähän käydään kommentteja näistä oululaisista tempuista, että se jakaa mielipiteitä. Toiset on vastaan ja toiset tykkää. Joo. Eikä oululaiset tykkää ja helsinkiläiset ei. Näin se saattaa olla. Mä en tiedä, onkohan Tosiaan, mä en tiedä, että onkohan toi Kasper Kaasinen tullut vielä mestoille. Jos on, niin otetaan toi A-puolen viimeinen pari, mitä me ei vielä keretty ottaa, elikkä siinä olisi Kasper, Jani ja Jere. Moose! Huuteepa sitä Kasper Kaasista, onko se tullut jo?
Onko Kasper Kaasinen tullut? Elikkä ei ollut ilmeisesti tullut, elikkä seuraavaksi tulee seuraavat Onni Hemminki, Aleksi Forssell ja Samuel Kiosso. Onko se Kiosse? Eellä? E-loppu, okei. Okay. Okei. Okay. Kiosse, ei Kiosso. Otetaan oikea lappu mulle, eli Onni, Aleksi ja Samuel. Mitäs siellä, mitä mieltä chatti? Mikä meininki? Pyydä Kassu tähän. Me otetaan varmaan tässä vähän haastatteluja tässä, kun saadaan nämä ekat groupit valmiiksi. Otetaan pieni tauko siihen ja otetaan vähän pelaajahaastatteluja. Pitää pyytää vaikka Kassu sit haastatteluun. Mitä mun pitää sanoa Akulle? Ai Aleksi vie, niinkö? Aleksihan pääsi viime vuonna aika pitkälle. Ja akukamera. Pitää katsoa, jos me otetaan Akustakin pikku haastattelu tamperelaisille sitten. Tamperelaisille vähän herkkua sinne. Onko pojat valmiina? Ai mä oon sanonut, että ehkä vähän liian täys saattaa olla. Moosen väliaikashow. Pauli tulee mukaan. Ei onnistunut. Ei onnistunut. Mielipide Megis. No se on semmoista energiajuomaa. Akulle haastattelu. No katsotaan, otetaan ehkä Aku mestoille tossa. No niin. Okei, eli KPS, siellä on Onni, Aleksi ja Samuel nyt valmiina. Siitä voittaja. Kyllä. Näin se oli, että Samuel... Tulkaa sanoa temppu tänne. Tuossa sanoa temppu tänne. Niin nopeat lasit lähti jo menee. Joo. Sack-tapilla aloittaa Samuel. Ja nyt tarkkana, että osu. Hyväksytään. Kulkuset siniseksi, niin sit lasketaan. Tää on tämmönen joulutemppu. Kulkuset. Kivasti kelkailee. Ja. Jäi vajaaksi. Annetaanko riidu? Ei osunut. Annetaanko riidu? Ei anneta. Annetaan riidu. Yksi riidu. Annetaan yksi riidu. Yleisö tarkkana, katsokaa, että osuu. Tai jos on vaan niin isot säkit. Jos roikkuu vähän alempana, niin... Nyt kyllä joo, tämä no, hyväksytään. Kyllä. Kannattaa roikuttaa Kassu Paleen tyyliin, niin sit säktäpi on helpompi. Näin se on. No vedään Oppo-trukki. Kyllä. Oppo-drugi. Eli varmaankin niin kuin se, että baarissa pyöritettiin itsestään normaaliin vastapäivään. Tosi vaikeasti sanoi. Mutta sieltä tuli Aleksille eka kirjain, hei. Kyllä. Aleksille eka kirjain. Muutta vielä nollilla. Rotor-hiili. Ai, lähellä. Ai, mokasin. Vuoro vaihtuu. Aleksi pääsee näyttää. Hiilirivaindi. Kyllä. Tatsilla erittäin kovalla tatsilla. Yleisöstä lensi pullo. Pullo, joo. Huligaanit. Ai. Kirjainta.
Sieltä. Kyllä. Kaikille kirjain. Se on kaikilla S tällä hetkellä. Tasapeli. Monta vuotta Aleksi Forssell on kysy chatti. Monta vuotta saat? 17. Kickless Rewind. Okei, okay. Kickless Rewind. Nuts, nice. Sieltä se tulee. Samuel sanoi, ei tollasia saa vetää. Ai, sieltä ja tulee Onnille. Se on hyysiä. On niin nopeat lasit, että kaveri vetää seinien päin. Ennättiin mennä yleisöön sekaan. Bar-twisti, okei. Okay. Kyllä. Kyllä. No. Sieltä tulee. Lasketaan. Bri. Näin. Kyllä. Se oli puhdas. Erittäin puhdas. Kirjain. Siellä Onni ottaa suora kirjaimen. Ei lähde testaa. Samuel sanoi, että mä pistän tän päälle. No ei ollut kaukana, mutta kyllä sit nyt kirjain. Mikäs täällä on? Tilanne on 1-3. Kyllä. Missäs meidän Aleksi on? Se lähti jonnekin. Ai se odottelee siellä. Kolme, yksi, kolme. Bar, whip. Kyllä. Joo, nätisti tulee. Ai, sieltä. Samppa nappaa neljännen kirjaimen. Oho. What? 360 Tacno Hander. Mitä voi tehdä? Ai. Aikamoinen. Onko se riidu kun pomppii? Kylmäs. Hyökkäys kuoli. Mitä? Mitä sanoi yleisö? Oliko uusiksi vai? Se oli hyvä. Yleisö sanoi, joo. Yleisö sanoi hyvä. Hyvä. Silloin mennään sillä. Sillä mennään. Kokeilen, mut siis. Tää on kyllä sellainen temppu, että ei. Samuel sanoi, että voin mä koittaa, mut mä veikkaan, ettei mene kovin hyvin. Kohta nähdään. Se oli jo yhdessä tempussa tuolla yleisön puolella melkein, että No. Lähellä. Oi. Se on vielä yksi viimeinen yritys. Viimeinen yritys. One try, one break. Ai. Se oli kyllä nyt hyvä peli, mutta nyt tähän loppui. Kyllä. Kiitos. Jes, kiitos osallistumisesta. Kuvaruudunhalla vetää potlatrippejä, treenailee. Sinne hashtagin luokse. Kivasti Pauli heittäisi hashtagit. Siinä on muuten meidän virallinen hashtag, jos huomaatte. Niin se on toi. Käykää laittaa tuonne hashtagillä FSBoss2016 kuvia, missä te katsotte sitä lähetystä, niin mä voin ottaa niitä tähän ruutuun. Oi, kyllä. Nätisti. Oho, kyllä. Sieltä tulee.
Joku sanoi, että ei halua enää katsoa, kun sumi tippuu. Ai ai, lempari ajaja ulkona. Samuel Fingeri. Okei, fingeri tulee nyt. Ja kyllä. Ländi. Kyllä. Joo, joo. Näin joo, se menee. Lasketaan. Laittoi, että kaikki oululaiset jatkossa kova. VIP-rivain. Joo, oululaiset on tullut vetää niitä... Mitäs ne nyt? Oi, hienosti. Oi, VIP-rivain. Ihan taksis. Mitä ne oli? Ankiklessä? Kyllä. Oi! Melkein tekis mieli antaa. Onko siinä vielä toinen yritys? No mut on vielä toinen yritys vielä. Toinen yritys on vielä. Kyllä toi nyt menee päälle. Kyllä toi menee päälle. Perätään sieltä vauhtiin. Nyt mennään kovalla vauhdilla. Sieltä lähtee. Ja... Ai ai, se oli siinä. Se oli siinä. Aleksi meni jatkoon tästä. Kyllä, Aleksi meni aika vahvalla suorituksella, sanoisin. Jatkaa tästä eteenpäin. Kyllä. Ja ei siinä... Päivittää kaavioa. Joo, ja kysele, onko se tullut se yksi sankari vielä, vai... Vai, mennäänkö sitten tässä B-kaaviossa? Seuraavaan. Seuraavassa B-ryhmän ottelussahan olisi vastakkain Aku Nieminen, sinne Tampere hereillä. Seuraavaksi saattaa tulla kova kaveri. Ja Akuha on Paulia vastaan ja Jimi Rautiota vastaan. Eli aika kova. Aku, Pauli ja Jimi. Siinä on kova setti. Ja no niin, nyt siellä chatti heräs. Sydämiä tulee heti. Tampere on hereillä. Katsotaas, näenks mä Akua. Okei, nyt seuraavaksi tulee sitten Aku, Pauli ja Jimi. Tää lentelee pullot ympäriinsä. No niin, siinä, kattokaa GoProsta, siinä Aku, teidän ystävänne, suoraan Tampereelta. Aku, chatti pyysi sua vilkuttaa kameralle. Sieltä lähti, hei, Tampere, sieltä tuli Akun terveiset. No niin, okei, sieltä lähtee. Joo, aloittakaa vaan sit, kun haluatte. Okei, sieltä. Mä en nyt nähnyt. Miten siinä meni? Mä en nähnyt, kun siinä... Okei. Pauli aloittaa. Ja Aku on vika. Ja Jimi on siinä välissä. Hiili. Pauli aloittaa hiilillä. Kyllä. Kaikilla. Täällä on koko Tampere kattomassa kuule Aku-suoritusta. Okei. Mitä kuuluu, Tampere? Sano mulle vaan. Sano. Tuplavippi. Kyllä, Aku vetää tyylillä. Ja varmalla. Ai! Lähellä oli. Kolmoset. Kyllä.
Sieltä aku lähtee vetää. Ja kyllä, kaikki ländää. Okei, sit frontti kolmoset. Toisen suuntaan. Joo, helppoa. Kyllä, nätisti. Ai, lähellä. Tupla hiili. Okei. Katsilla. Ai, lähellä, mutta nyt tuli kirjainta ropsahteli kaikille muille. Eli tilanne tällä hetkellä tässä. Satanen vittu. Ei 180 vittu varmaan. Ai! Ei ländännyt. Kuka sieltä? Sieltä heitettiin striimikameraan melkein pulla. Full vippi. Eikö joo, totta. Hei pojat, älkää heitelkö tähän, kun siinä voi mennä striimikatki. Rona Satonen sit downside, jos mä kuulin oikein. Niin paljon melua täällä hallissa, ei mennä kulla. Ai, lähellä. Lähellä. Full vippi tulee akulta. Ai, vuoro vaihtuu. Kolmonen, eli sieltä. Joo. Aku pistää. Eli tilanne on nyt se, että tiimillä on yhden kirjaimen vajaa. Rotor. Ai, vuoro vaihtuu. Kyllä. Okei, lähtee sama yritys. Sama. Kyllä. Oi, katso sieltä. Yhtä. Jimi sanoi, että se on treenannut pitkään eilen tätä flättiä varten ja hyvin näyttää menevän. Kyllä. Half cap hiili tulee. Ai, lähellä. Ja sitten pulvippi nyt päälle sieltä. Ai, lähellä. Mitäs Pauli? 360 vippi. Kyllä. Ai, lähellä. Erittäin lähellä. Niin lähellä akulla. Akulla on niin sikana panee tuolla chatissa. Oh. Tsempatkaa sitä. Onks se nyt... Vielä viimeinen yritys. Lähellä. Melkein olisi voinut antaa riidyä tosta, mutta ei anneta nyt. Mulla puhuu tussista teho, mutta... Joo, kiitos Jimi. Kiitos. Okei. Vuoro taitaa nyt vaihtua. Vuoro vaihtuu, ei ländä nyt mitä yrittää. Kyllä. No niin, full vippi. Akku sanoi, että nyt se tulee. No niin, kyllä. Se tuli. Nyt, tää oli chatille. Akupaneelle. Kyllä. Sieltä kuulee, akku pisti Paulille kirjaimen. Viime vuoden finaalistille ensimmäinen kirjain. Näin se on. Body switch kolmonen. Ai. Joo. Ai. Toinen kirjeen Paula. Kyllä. Aku on nyt tulessa. Täällä on tiukkoja. Aku johtaa tällä hetkellä. Frontti dekade. Ohohoi! Ja sieltä tulee. Ja Paulilta kyllä, tulee. Paulilta tulee myös. Aika,
Akuhan pistää siellä chatin ihan tota... Kyllä, täällä tulee ihan sikana Akulle tsemppöä. Tupla barssi. Päivä eikä tupla bars. Puolitoista. Puolitoista. Forkki väärinpäin. Ei ollut puolitoista barssi. Hiilirivaindi. No niin, nyt Pauli lähti tykittämään. Mulla tulee, että Aku on mun äiti. Oho. Ai ai, sieltä. Pauli tasoittaa peli. 2-2 peli. Se oli fingeri. Se oli lähellä se tuplabarsi. Se oli ehkä nyt ratkaiseva. Voi olla. Kohta selvii. Fingeri lähetään. Ai, sieltä ai. Akulle. Kolmas. Rotori. Kyllä. Akuhan veti full vipi, eli nyt siihen vielä rotori. Voiko niitä skuuttaa kaikkea? Kai niitä vois. Ei lähde, eli kerjään tuli 4. Joo. Mä piirrät... 4-2. Joo. Siellä tulee kyselyitä yleisöstä mulle, niin tota... Vippibaari. Joo. Kyllä. Pystyykö Aku pistämään vippibaarin? Ai. Vielä on yksi sulla. Tää on viimeinen yritys. Nyt chatti, tässä on Akun viimeinen yritys. Ai. Siitä. Kiitos Aku. Aku. Se laittoi Paulin tiukille. Aku laittoi Paulin tiukille, pisti kaksi kirjainta. Se on mun mielestä aika hyvä suoritus. Se oli se tupla barsi, mistä tulikin puolitoista barsi. Joo. Tässä. Siihen niinku ratkesi tämä. Kyllä. Tämä peli. Ja tota, mutta erittäin hieno suoritus. Kyllä niinku sanotaan, että Tampere oli hyvin edustettuna. Kyllä. Ei ole häpeä olla tamperelainen tämän jälkeen. Kyllä. Aku veti tyylillä. Mutta tosiaan Pauli menee tästä jatkoon. Käyt sä päivittämässä listan ja sitten Kasper Kaasinen pitäisi tulla varmaan mestoille kohta. Ei kuulemma vieläkään tullut. Mutta sitten me mennään, jos ei ole tullut, niin mennään sitten vielä tuohon viimeiseen B-ryhmän viimeiseen settiin. Siinä oli käy muuten lisäämässä siihen sen neljäs nimilistaa se siihen vikaryhmään siihen alas, joo. Elikkä sinne on tuohon vikaryhmään olisi tulos vielä yksi ajaja suoraan Oulusta. Mutta Moose vähän päivittelee tuossa listaa ja tulee sitten. Mitä mieltä olette ollut päivän tasosta? Aika kovia temppuja tullut. Siellä on triple hiiliä tullut ja vaikka mitä muuta. Mitä siellä kysytään? Voittiko Roope ekan? Joo. Kyllä voitti. Elikkä Roope meni siitä ekasta jatkoon. Jatkoon meni, että tällä hetkellä on... Niko Kylmälä, Roope Saloniemi, Eetu Haapaniemi, Daniel Vannas, Aleksi Forssell ja Pauli Jäntti. Siinä on tämän hetken jatkoon menijät. Ja tosiaan nyt näyttää silleen, että seuraavaksi tulee neljän porukka. Eli kuka tuli neljänneksi? Juuso Toropainen. Jes, menkää tuohon GoPro eteen vaan kaikki.
pistetään tota... Pistetään... Elikkä tonne lisätään vielä Juuson nimi tohon. Joo. Elikkä tähän tota viimeiseen brakettiin. Tän jälkeen tulee tietenkin se, mikä on jäänyt välistä A-puolelta, mutta B-puolelle viimeinen. Tässä on 4 osallistujaa. Kyllä. Ja siellä vedetään jo tota... OPS käynnissä. Sieltä. Elikkä... Mites se meni? Kuka aloittaa? Okei, okay. All right, sillä mennään. Eli Anton aloittaa. Anton aloittaa, sen jälkeen Mika. Eetu on vikana ja Juuso siinä välissä. Tupla vippi. Kyllä. Kaikilla tatsissa. Kyllä. Kolmonen sex changein kanssa. Oi, toi on niin nätti. Se on kivan näköinen. Kyllä. Meneekö kaikilla? No, otetaan riidu, joo. Oli se kuitenkin sen verran. Joo. Tämä oli. Okei, tupla downside vippi. Oi. Sieltä lähellä. Juusolle eka kirjain ja kyllä me Mika lasketaan. Eli Mika pääs Eetulle tuli kirjain kanssa. Joo. 360 pippi. Vuoro vaihtuu. Ei ländänny. Nyt on Mikan vuoro. Joo. Trukki. Okei. Trukki. Joo. Kyllä. Joo. Kyllä. Hyvin kolahti laute. Ai sieltä. Ja Antonillekin kirjaa. Näin se on. Anton avasi kirjaintilinsä. Vuoro vaihtuu. Sitten. Okei, siellä tulee näitä Oulun pojat. Otetaan riidu. Se ei ihan ehkä käynyt mun mielestä tehnyt sitä. No, se lasketaan. Mitä? Joo. Näissä on Helsingin pojat on ihmeissään näistä. Oi, mikä sieltä Jesse välissä. Lähdetäänkö me riiduudosta? No ei, eikö se ollut melkein päälle toi? Oli, mutta se vaan vaihtoi sex change. Okay. No ota riidu. Ilman sex change. Ilman sex change. Joo. Tämä joo. Joo. Eli Antonille ja Eetulle tuli kirjaimet siitä. Joo. Chatissa kysyttiin tilannetta, näytä. Oh, joo. Tilanne on kutkutteleva. Elikkä... Näettekö? Elikkä Antonilla SC, Eetulla SC, Juusolla SC ja Mika on nollilla vielä. Kyllä. Joo. Fingeri. Okei. Okay. Vuoro vaihtuu, ei mennyt. Ja sit tulee taas Antoni. Hetkinen, Eetun vuoroha. Eetu pääsee nyt näyttämään. Full vippi, kyllä. Tatsilla. Eetu juhli jo tossa, että tota, nyt hän pääsee omaan vuoroon. Niin Teurastamaan kaikki. Ai, nyt Mikalle eka kirjain. Sieltä Juuso. Anton ottaa suoraan kirjaa. Haluan tehdä kameralle. Eli tilanne vähän muuttu. 360 hiili. Kyllä. Ai, sieltä tulee.
Ai, sieltä lähtee kirjaimia putoilee. Ai, Mikakin nappaa toka. Eli tilanne tää. Joo, sitten. Rontti kolmonen oppo bar. Rontti kolmonen. Oppo bar. Ai, ai. Aika nätti. Kyllä. Pojat miettii, että miten tätä lähdetään pyörittämään. Joo, se on aina paha merkki. Ai, lähellä. Ei ole, ei onnistunut. Jotain jäi puuttumaan. Ja kaikille kirjain. Tässä on nyt Antonin vika yritys. Sulla on viimeinen, joo. Ai! Sieltä! Anton on ulkona. Ja tässä on päivitetty tilanne. Kyllä. Eetu lähti nyt dominoimaan. Mitä tulee? Prona kolmonen normibaari. Ai, kävi kädet nopeasti. Kyllä. Ai, lähellä oli. Mutta niin kaukana. Ai. Mikalla on ollut niinku tosi lähellä noin, mutta se niinku ländi on jotenkin aina lähtenyt siitä. Se näyttää hyvälle, mutta... Joo. Joo, sulla on viimeinen nyt. Viimeinen yritys lähtee Juusolta. Kyllä. Kyllä. Se on hyväksytty suoritus. Siinä käytettiin hyväkseen tätä viimeisen yrityksen mahdollisuutta. Joo, tosiaan vikalla yrityksellä saa 2 kertaa yrittää viimeisellä kirjaimella. Joo. Backi dekade. Kyllä. Joi. Joo. Kyllä. Ai, oliko se? Siinä on vielä viimeinen yritys. Mikalla vielä viimeinen yritys. Ländää poika. Chanssit on vielä. Joo, sieltä tulee. Elossa vielä. Back to life. Joo. Kolmonen bar rewindi. Ai. Siinä oli aika kova temppu. Siitä on paha pistää. Siinä on aikamoinen temppu peli. On se. Kolmonen bar rewind. Niin pyöritään ja väännetään tankoa monen suuntaan. Kyllä. Oi, kun se on mitä, lähellä, mutta on vielä yksi yritys. Joo. One more try. Mikallakin on viimeisellä kirjaimella. Kyllä. Ai. Mikallakin menee vikaan. Kummallakin on vielä yksi yritys. Nyt kaikki peliin. Kaikki mitä löytyy. Juuso sai kyllä sen melkein päälle äsken, että mä veikkaan, että vois jopa ländää. Joo, kohta nähdään. Se oli lähellä. Ja ratkeako peli tähän yritykseen? Mitä? Kyllä yleisö taputtaa sille. Se on puolustuksessa, niin me hyväksytään. Okay. Yleisö huutaa. Okay. Yleisö vaatii, että hyväksytään suoritus. Olisi sen verran kova.
Hyväksyttiin. Mitä sanoo chatti tuossa lähdössä? Näyttää vielä tän hetken tilanne vielä, eli tosiaan viimeistä kirjainta viedään nyt Mikalle. Joo. $3.60. Kyllä, tatsissa. Se tuli nätisti, se tuli nätisti. Tuo kysyttiin hemmin, että mitkä renkaat sulla on, mutta sä ajat Riverille. Joo. Tupla baarsi, kyllä. Tupla baarsi. Siellä lämmitellään baarsi. Sieltä lähti. Ai, vielä yksi yritys. Jos kävis hyvä tuuri, niin menis päälle. Kyllä. Se on vähän, itellä ainakin on tupla baarsi, kyllä ihan säkästä kiinni. Pyöri otat jossain vaiheessa vaan kiinni. Ei noin. Viimeinen yritys. Oli se. Kyllä, oli. Kyllä. Oli. Oliko se puolitoista? Okei. Se oli näytti, mutta joo. Puolitoista, eli se ratkesi siihen. Se oli siinä. Eetu menee tästä jatkoon. Kyllä. Ja meillä olisi vielä alkukarsinnoista se yksi pari. A-bracketista vielä. Jani Vuorela, Kasper Kaasinen ja Jere Kurvi. Käy etti pojat. Oli aika tiukka skaba. Mutta Eetu vei. Eetu oli aika vahva. Hei, Pete vaan juu Jeppi siellä. Moro. Siellä pienenä positiivisena palautteena Hemmille ja Mooselle tää Gossia striimi näyttää paljon paremmalta tällä puolella hallia. Kova meininki, Pete hyväksi. Hyvä, Petri. Pete on siellä kesälomalla tällä hetkellä pelaamassa Final Fantasyä ja katsomassa meidän striimiä. Hyvä, että jos toimii ja homma pelittää. Joo, siellä sanotaan, että nyt tulee kova. Joo, nyt tulee tosiaan kova. Kasper Kaasinen, Jani Vuorola, Jere Kurvi. Siinä on kova kolmikko. Ja siellä on kaikki ready. All right, mä etin tästä mulle paperia. Sieltä löytyy Kasper, Jani ja Jere. All right, pojat, olette valmiina. Voitte aloittaa KPS. Tiukkaa, tiukempi. Noin. Jani voitti. Jani vei. Elikkä Jani aloittaa sitten. Ei kun sä voitit. Joo, okei. Okay. Niinhän se. Joo, mä katsoin. Joo. Katsoin väärin. Tuossa mitä teille häviäjästä tuossa lopussa. Sano meille aina temppu, niin me sanotaan se sitten tänne chattiin. Tailwhip. Sieltä lähtee. Kyllä. Kasper vissiin heräs justiin, niin pitää aloitella vähän. Joo, jatkuu vuoro jo. Okei, hilvi. Kyllä. Tää on hyvä lämmittely kaikille. On, tää on hyvä. Hyvä lämpö saadaan tästä. Vähän saadaan headsettikin vähän niinku rullaamaan. Okei, tupla vippi. Pikka hiljaa. Tupla hiili. Oliko tupla hiili näköjään? Me kuultiin vaan väärin. Joo, kyllä. Oi, nättiä. No nyt tulee tupla vippi. Kyllä. Sieltä. Kyllä. Fingeriä lähdetään.
nätisti. Kyllä, kaikki vetää, kaikki vetää. Kenellekään ei tuu kirjaimia. Okei. Hiilirivainto. Ai, oi, oi, tatsilla. Pystyykö Jani vastaamaan? Ai, ai, Janille. Mutta sieltä, Janille tuli kirjain. Janilla yksi kirja. Näin se on. Okei, vippibaari. Kyllä, päälle menee. Niin menee Janillakin. Kyllä, kyllä, kyllä. Jere ei ole tullut pelleilleen nyt. Ei tule leikkiä. Mä värjään sunkin paidan tässä samalla, mutta... Ei haittaa, anna tulla vaan. Sulla on musta valmiiksi. Musta on valmiin, ei tule. Ei tule mitään lisävärää. Oi, oi, oi. Ei ole kyllä Kasperkaan tullut leikkiä. Ei ole, ei ole tullut. Jani ottaa tästä suoraan kirjaa. Jani, kaksi jo. Ja sieltä tulee kans Jerelle eka. $3.60. Ai, nyt vaihtuu vuoro. Vuoro vaihtuu ja tämä on tilanne tällä hetkellä. Tupla bus driver. Tupla bussi. Tää tekee tonne selkäpuolelle, niin sitä ei... Oi, kun oli nähty. Kyllä. Katsojat ei oikein näe sitä, kun... Niillä on selkä aina tonne. Siitä tuli kirjain. Okei. Okay. Kasperille tuli eka kirjain. Ja Jere ottaa kans. Nyt lähti Jani vuoro tykittää. Jani lähti tykittää. Kaikki otti kirjaimen, kyllä. Hiilibaari. Hiilibaari. Oi, kolme. Nätisti. Montako temppu nähdään Janilt, missä ei ole baari mukana? Meidän tarkkailla tätä. Janihan on baarmestari. Sieltä tuli Jerelle kolmas kirjain. Ui, kipinöitten kanssa. Jani tasoittaa peli. Satanen vippibaar. Ai, oi, oi, oi. Tyylikkäästi. Yhdelle kädelle lähellä. Ai, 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 sieltä lähtee. Nyt Jani lähti tykit pyörittää hommaa. Fronttitrukki. Joo. Kyllä, kyllä. Oi. Aika millä tyylillä. Oli kyllä semmonen loikka sieltä. Ai, ai, ai. Jerellä on vielä yksi yritys sitten. Sulla on Jere sit vielä yksi yritys. Oi, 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 kättä yhteen kun läntää. Jere ei sieltä ihan. Joku jäi, joo. Jere kyllä hyvin puolusti, mutta siinä. Oho, tupla body switch, 360. What? Nää on näitä vähän antsa-tyylisiä. Kyllä, kyllä. Näin se. Tupla body switch, 360. Oh! Joo, joo. Lasketaan, ihan älytön. Bra tempo. Miten ton kerkeä tekee? Nopeet kädet. Ai. Lähellä. Näytä tilanne. Scott. Tässä. Eli Kasperilla 4. Switch finger ja hiili. Switch finger hiili. Let's see. Oliko näin? Joo. Se on näin. Näin se menee. Onko Kasper kunnossa? Pitelee vähän kättä.
Eli switch niin kuin... Oi, lähellä. Vielä on vika. Viimeinen yritys. Kättä yhteen, hei. Kyllä, kyllä. Menon. Kyllä. Ei, se oli niin lähellä. Niin lähellä. Se oli siinä. Se oli siinä. Kovi juttui, kovi juttui. Oi oi, Kasper pyöritti pitkää peliä, mutta sit Jani tuli siinä ja... Ei antanut enää vuoroa itselleen. Siinä oli vähän harmi, meni pikkasen vissiin tota... Kasperilla toi käsi tossa, niin se vähän ehkä vaivas. Mutta tämä on nyt tulos, lopputulos. Jani menee tästä jatkoon. Kyllä, mä käyn päivittäin tota... Tuo kaavio, nyt on kaikki alkukarsinat saatu. Me voitais pitää tässä pieni katko. Joo. Ja ottaa tässä nyt meidän niitä pelaajahaastatteluja kyllä, tähän kuule. Kyllä. Mä täytän tuo kaavio. Otetaan pieni tauko tässä Niko, niin otetaan muutamat haastattelut ja jatketaan sitten. Mites me sanotaan, Moose, olisko, sä huudatko vaikka, että tasalta jatketaan? Tässä olisi 15 minuuttia tauko. Otetaan semmonen 15 minsaa tauko. 15 minsaa tauko, tasalta jatketaan. Joo, otetaan tästä hei vähän pelaajahaastatteluja. Game of Scoot pelaajahaastatteluja tässä. 15 minuutin ajan ja jatketaan sitten hommaa. Kenet te halusitte Akun? Chatti haluu Akun haastattelun. Niin mä käyn hakemaan. Joo. Mä käyn sillä välin vessassa, niin pidä se haastattelu. Miten se Moose huuteli? Se menee vessaan. No niin, tuu tähän näin. No niin, kato, sä pääsit. Tossa on kamera. Joo. Elikkä sä oot nyt tässä näin, pistetään vähän tosta Akua paremmin kuvaan. No niin. Ja täällä sä näet chatin. Joo. Sinne sä voit sanoa kaikille moro. Moro. Ja tota, sulla on ihan huikee fani joukko täällä. Tota hei, mitä? Sä oot Tampereelta asti tullut. Onko ollut hauskaa? Joo, tosi hauskaa. Sä putosit tossa nyt ekassa tota, Pauliin vastaan, mutta sait pari kirjainta. Oliko minkälaista pelata Pauliin vastaan? Vähän joo. Sait kuitenkin loppujen lopuksi se full vipin päälle. Muutaman kerran joudut yrittää sitä, joo. Mutta meni kuitenkin. Joo. Hei, mitä tota, minkälaisia talvisuunnitelmia sulla on? Meinaatko ajaa jossain tietyissä halleissa? Huomenna tulee superparkki tuohon Tampereelle, niin ajattelin käydä kattoo sitä vähän. Joo, kyllä, kyllä. Eikö se tuu siihen Särkänniemeen? Joo. All right. Mekin ollaan itse asiassa Finnscooterin kanssa tulossa tuossa tammikuussa. Pyöri siellä, että jännä nähdä minkälainen parkki sinne tulee sitten. Ootko ollut aikaisemmin Vallissa? Oon. Oot ollut, okei. Okay. Tota, ei kai siinä sitten muuta. Olisiko sun jotain... Otetaan hei, pistäkää chattiin joku kysymys. Otetaan sieltä tota, Akulta joku kyssäri. Pistäkää vaan tulee, tässä on pieni viive, niin vähän aikaa venataan. Mikä dekki sulla? Dominaattori, mutta mulla on uua traili kotona. Mä oon laitaisin tänään, kun mä pääsin kotiin. Okei, elikkä bränikkä dekki odottaa siellä. Joo. Huikeeta. Mikä tanko? Kysytään. Mulla on Sacrificein AK-115 Reo-tanko. Joo. Sillä lähtee hyvät barsit. Joo. Kyllä. Mitäs muuta? Nyt tulee kato tosi paljon kysymyksiä. Mitä tykkäät skuuttaamisesta? Onko hauskaa? Joo. Kuinka vanha oot? 12. 12-vuotias. Sieltä justi... Mitkä renkaat kysytään vielä? Otetaan se. Okei. Okay. On tosi hyvä. Oot tykännyt? Joo. Joo. Ja otetaan vielä yksi kyssäri siellä, katsotaan. Siellä tulee tosi paljon ikää, mutta se oli tosiaan 12. Ja dekkiikin on vastattu sieltä. Kirjoitusvirheitä tulee paljon. Odotetaan, että tota... Lähteekö Brie? Lähtee.
No lähtee, Pri, kyllä Akulta lähtee. Hei, haluatko sanoa vielä tälle nopeasti tähän haastattelun lopuksi jotain Tampereelle? Joo, kaka folla mun IG, Aku alaviiva Nieminen. Noni, siitä terveiset sinne Tampereelle. Hei, kiitos Aku tästä ja hyvää loppupäivää jatkoa sulle. jatketaan tosta tasalta. Mites täällä tapahtuu? Ei mitään, otettiin Tampereen. Ne on varmaan tosi jossain maaliskuussa. No niin. Joo, Aku siinä. Kävi tässä. Aku kävi vähän morottaa tamperelaisiin. Okay. Tampereen murteella siinä. No niin. Vedettiin mustaa maggaraa ja torilla. Näin se meni. Harmi kun ei saatu Jutilaa grillaamaan tähän, mutta missä Juti? En tiedä. Hei, otetaan me keretään ottaa vielä pari haastattelua tähän. Pitäisikö käydä hakemaan tämän hetken hallitseva mestari Roope? Joo. Jos löydät. Löydän. Mä haastatteleeksi meillä haastattelua. Tässä on ollut ihan hyvin tatsissa. Saattaa haastattelua. Mä käyn heti Roope tähän. Joo. Hei, miten Skullerbeckin sliderit? Tasalla. Ei vaan. Menee manuaalien kanssa samaan kategoriaan. Muusika vettiin nyt Roopen teille. Otetaan Roopelt parit kyssärit. Jos Moose ei löydä Roopeen, niin se nappaa sitten jonkun muun oululaisen teille. Roope! En tuu haastattelu. Eetu huusi tuolta mun selän takaa, että se ei halua tulla haastatteluun. No niin hei, Roope tulee tänne, huikeeta. No niin, hei, huikeeta. Moro. Siinä rullaa chatti. Pistäkää Roopelle kyssäreitä, jos haluatte. Otetaan muutamat kysymykset Roopelle. Hei! Hallitseva mestari. Pääsit nyt ekalta rundilta jatkoon. Oliko paineita? No, en mä nyt tiedä. Se meni kyllä vähän sack-tappi-tempuilla. Että mä tiesin, että VT ei saa niitä, niin mä ajattelin, että no, samakaan se on vettä. Okei. Että siellä olisi muuten tullut jotain triple healia ja intvistiä ja vähän kaikkea. Full vippiä, niin ei olisi onnistunut, mutta niin. Oli pakko. Okei. Mut sullakin on vähän tuolla takataskussa sitten muita temppuja tuohon jatkokierroksille. All right. Teit aika paljon Oulusta. Monta tyyppiä teit tuli tänne? Nyt on minä, Eetu, Daniel Vannas, sitten on Toropas ja Juuso. Joo. Ja aika hyvin melkein kaikki pääsi jopa jatkoon. Joo. Ja Daniel pääsi ja Juuso ei päässyt, Eetu ja mä päästiin. Joo. All right. Mitäs odotat seuraavalta? Kukas sulla on vastassa muuten? Kylmälä, Niko. Niko Kylmälä. Niin saattaa tulla, jos... Joo. Saattaa olla, että jos mä hävin KPS, niin se on sitten hävitty peli. Mika tulee Switchille, niin se on sitten siinä. Okei. Mika on kahden kertaa, jos lähtee Switchten. Kaikki vippi kolmoset ja oli Switch Heal 3 ja sitten joo. Sex Changesit ja ei mitään rajaa. Kyllä. Siitä tulee kyllä mielenkiintoinen matsi. Niin. Katsotaan mitä sulla on pistetty. Mikä dekki sulla on? Mulla on nyt Apexin 51-senttinen. Joo. Sininen. Ootko tykännyt? Oon tykännyt, ihan paras dekki. Joo. Sopivan kevyt, sopivan leveä, sopivan pitkä. Joo. Mä eka ajattelin, että mä otan 4.9, mutta sit mä ajattelin, että se on liian lyhyt. Okei. Sitten en mä viittin ottaa, mä otin 5.1. Joo. Aiotko voittaa tänään? No. Voisin mä yrittää. Vois yrittää, okei. Mitäs muuta siellä on? Dekkiä kysytään aika paljon. Dekkiä kysytään tosi paljon. Super, mielipide super. Super on ihan jees, tuli hinkattua niin paljon, että alkaa olemaan vähän silleen, ei jaksa mennä. Mut se on hyvä, että supereitakin on tullut nyt useampaan niinku kaupunkiin, että pääsee harrastamaan jengi vähän paremmin. Pitäis kyllä tehdä joku trippi, että kävis Turussa ja muualla super. Missä nyt niitä onkaan? Nyt he Tampereelle tosiaan avataan ihan kohta se uusi. Joo. Roope tarjoaa pisteet ja voitto Roope. Velipoika laittaa ne saman tein, että Roope tarjoaa pisteet ja voitto. No niin, no kyllähän sillä kahdella huntilla muutaman ehkä niin, pystyy.
ei ole vielä, ei ole vielä ratkennut, nyt on jatkokierrokset ja kohta alkaa. Se Jukkakin siellä vetelee. Ai, siellä on paljon tota... No, Moosekin tullut keskusteluun, onko Oulussa lunta? Oulussa on lunta. Okei, okei. Tota... Mitä te ei tässä voita? Hyppän järveen. Onko sponsoreita? On, mulla on Superparkisponsori ja Skate Pro. Se tuli nyt ihan vasta Skate Pro. Joo, niin mä kuulin siitä kanssa. Se oli ihan huikea juttu. Tota, mikä tanko sulla? Häh? Mikä tanko sulla on? Lunti Reaperi. Joo, se on aika yleinen tanko. Tuota, on, se on hyvä tanko. Se on halpa ja se kestää. Mm. Se ei nakkele. Se on kuitenkin alumiini. Niin, niin. Niin. Mut mulla on crackit, se oli kohta poikki. Ai ai ai, sit ei. Pitää vähän uutta tankoa hommata. Niin pitää, ei ollut Reaperit missään, niin piti ottaa siis Skate Prota, niin Apexin tanko. Joo, joo. Tota, ei kai siinä. Niin, Espooseen avataan kanssa, joo, uusi niin, superi, joo. Se on kanssa joo. MP Jermusta. Jermo on hyvä tyyppi. Se on hyvä aja. Triple Hilli Tatsi. Pistä tota vielä ikä tähän loppuun, niin siihen on ehkä hyvä lopettaa. Mä oon 17. Kyllä, kohta ajokorttia ajamaan. Joo, on puolivuotinen autokoulu. Huikeeta, huikeeta. Sitten on helpompi tulla stadiin sen jälkeen. Ei tarvi bussilla mennä. Niin. Tää junalla. Voi niin. Ihan ite ajan. Mut hei, kiitos tästä. Rupee valmistautuu kohta Niko vastaan ota tuossa jatkopeli. Siitä tulee aikaa vielä. Mitäs tässä on? Muutama minuutti. Joo. No. Ei muuta, mene valmistautuu. No oli välä. Yes, no niin, moro. No niin, siinä oli, otettiin nopeet haastattelut. Otetaan Moose tähän mestoille ja ruvetaan kohta jatkaa. Joo, joo, mä löysin tämmösen sämpylän mun kassasta. Oho! Välipala evät. Sämpylä Moose. Tekin pojat siellä jääkaapilla ennen kuin jatkuu, niin kohta mennään nyt tää pudotuspeleissä ollaan. Kohta alkaa pudotuspelit. Ja mä voidaan, tästä näytetään, tai sanotaan. Elikkä, tässä on ensimmäisenä parina tosiaan Niko vastaan Roope. Se on aikamoinen peli. On muuten ihan hyvä aloitus. Joo, totta kai. Mihin sä haluat? Nimmaria pyydellään Helmerillä. Pidäpäs Moose sitä, niin pistetään tosta. Oi, sä oot kerännyt aika hyvin. Noi, siinä. Ole hyvä. Yes. Ja sitten tota, mihin me jäätiin? Niin, Niko ja Roope, se on aika kova aloitus. Ja sitten tota, Jani ja Eetu, ei sekään yhtään hassumpi. Eli siis nimenomaan Eetu Haapaniemi, meillä on kaksi Eetua joo. Jatkossa. Ja laittaa Eetu K ja Eetu H. Niin, ja toiselta puolelta, pistetään kato sitten näihin jatkojuttuihin, joo. Niin niihin mahtuu jo sukunimet. Kyllä, kun on päässyt kiipeen. Ja B-puolelta sitten sieltä tulee Daniel vastaan Aleksi. Se on mielenkiintoinen. Joo. Erittäin mielenkiintoinen. Ja sitten Pauli vastaan toinen Eetu, eli Eetu Kangasniemi. Joo. Et tässä on niin kun isoja nimiä mun mielestä pudonnut. Semmosia, mitä ehkä odotti, että olisi päässyt. Joo. On pudonnut, mutta tota, silti paljon isoja nimiä jäljellä. Mandem putosi kokonaan pois tuolta B:n yläreunasta. Ja joo, se laitto Kassu ja Santerin. Joo, se oli niinku se oli semmonen juttu se. Ja tota, se oli ehkä suurin yllätys mulle. Joo. Oikeastaan näistä. Ja ei oikeastaan mun mielestä ihan positiivista, että Aku sai pari kirjaa nyt Paulille hommattua ja mulle tästä mä en osannut kyllä sanoa tästä neljän miksi. Viimeis, joo, Anton, Mika, Eetu ja Juuso, että kuka sieltä pääsisi. Tropical mix. Joku kysyi MP Sämpylä. Aika hyvä, tässä oli kinkkuu ja juustoa. Nyt jotain tämmösiä siemeniä tässä päällä. Vai mitä helmeri, kun mä tuon tähän näytille näin, niin se aika ärsyttää, kun tippuu tohon. Joo. Ja mulla on tuttu, mulla on livestä tää tuttu aina. Joo, en mä edes huomannut, mutta ärsytte. Kyllä. Tota, pystyt sä laittaa tän tohon backiin? Niin tota, lähdetään sitten, oikeastaan mun mielestä lähdetään jatkaa, otetaan siitä heti tota pudotuspeli vaan. Joo. Tiedätkö, pidemmittä puheitta. Kämpylän naamariini.
tuolla pojat kyseli, että ne on laittanut hashtagillä kuvia. Ootsä kattonut yhtään? Mä katsoin tuossa äsken, ei ollut vielä tullut. Nyt on varmaan tullut. Okei, eli meidän toi virallinen hashtag on tosiaan toi FSGOS2016. Kattokaa, pistäkää teidän kotistudioista kuvaa, että minkälaisella setupilla katsotte tätä striimiä tällä hetkellä. Siellä Salmiakki huutaa sanoo moi. Moi. Nyt löytyy. Siellä on Helmerin saunassa. Siellä katsotaan. Siellä on makkaraa. Ja sauna-ilta. Joo, olutta. Olutta, makkaraa. Ja siis siinä on kyllä niin suomalainen striimi menossa siellä kuin voi olla. Siinä niinku... Ihan huikee. Siinä katsotaan asenteella tätä hommaa kyllä. Ja sit tulee Vindeltiltä himassa. Nice. Laittakaa tosiaan tuolla hashtagillä FSGOS, mikä on tossa. Näkyy ruudussa. Oi, akuatti kovat pannut. Niin me näytetään ne kuvat tässä lähetyksessä. Joo, voidaan aina tähän näytellä ruutuun. Mä lähettiin ensimmäistä paria. Lähde kattoon, niin mä pyörittelen tätä hommaa sillä aikaa tässä. Ja mun pitää itseasiassa kirjoittaa paperille tossa jo noi seuraavat kisaajat. Elikkä Niko ja Roope. Se on kova pari. Hallitseva mestari vastaa Young Gun. Niko. Pistetään Niko tohon ja sitten Roope. Pistäkää chattiin, että mitä mieltä ootte. Voitteko vielä däpätä? No voidaan. NYT. Mun pitää jotenkin vetää vammaiset, kato, kun mä asun tuohon mikkiin. Niin mun pitää vetää sen. Toisinpäin. Mä en osaa tonne sun. Helmeri ei osaa däppää vasempaan. Mä otan mun kuulokkeet. Oota. Meillä on täällä däppäykset. Pieni hetki, pakko däppätä ennen kuin voidaan aloittaa. Elikkä Roopehan sanoi äsken haastattelussa, että jos hävii KPS, niin tästä tulee vaikea ilta. Mutta katsotaan. Laittakaa nyt, ennen kuin peli alkaa, veikkauksia, kumpi vie? Mä pistin äsken, niin siellä on Roope ollaan veikattu, Niko veikattu. Aika tasasta. Joo. Mut joo, pojat, ei mitään. Voitte aloittaa. Nyt kävi niin, Niko, miten, nyt on mielenkiintoista. Kolmonen bar body switch. Nyt lähdettiin. Niko saa selittää. Ai. Okei. Eka kirja Roopelle. Joo. Niin Roope meni puhtaalla pelillä jatkoon. Joo, Roope eka kirjan koko päivän. Kyllä. Oppo bar twist. Oho. Ai, toinen kirja. Ai. Tässä on nyt mielenkiintoinen asetelma. Kyllä, tuossa KPS ratkaistiin paljon. 360 vip body switch. Mitä? Tanko katkesi! Tanko on poikki! Skandaali! Kyllä, nyt skandaali! Roopeta, näytä kameralle! Tää on skandaali! Näytä siihen kameralle! Rippi! Anna tää riiduu tosta! Musta tuntuu, että sä ehkä saat riiduun tosta äsken. Mitä kantaa riiduun? Ehkä tilaa... Mitä draamaa! Tää on draamaa! Onneksi on uusi tarkka. Oho. Ei. Ai.
Ai ai, nyt tästä kyllä spekuloidaan. Tässä kirjoitetaan lehdistä, iltapäivälehdissä huomenna. Nyt on kaveri skuuttia. Ai ai. Onneksi on aika melkein samanlainen tota setappi. Tää tulee riptanko, rip viestiä. Okei. Mä en edes toista tota sanahirviöä. Oi. Okei, siellä sanotaan, että riiduu, koska tuli pieni hyppy. Ai. Okei, Niko laitto. Otettiin pieni. No, riiduu. Sieltäkin saat riiduu siinä. Saat riiduu, kun lähdet pomppiin. Ai. Tässä on... Tää on ollut dramaattinen erä. 4-0. Miten tää nyt meni? Mä kuusin KPS. Paska. 360 barfista. Oho. Akkaa. Ai. Onks vielä? Vielä on yksi. Vielä yksi yritys. Nyt Roope hei. Kyllä, pistä. Kättä pistä, yhteen pistä Roopalle. Tsemppi. Ai. Se oli. Nyt on Niko pudotti. Se oli maailmanmestarin Suomen Game of Scoot kisoissa. Kattokaapa pojat mitä tapahtui. Siinä oli draamaa, siinä poikkesi tanko. Tuolle tulee viesti, että jäi kaljat saamatta. Näin se menee. 5-0. Roope putos 5-0, hallitseva mestari. Nyt ulkona. Nyt on ainakin se varmaa, että tänään saadaan kruunattua joku uusi Suomen mestari Game of Scootissa. Kyllä. Tässä on niinku tota... Tää ei lähe Roopelle tänään. Se lähtee jollekin muulle. Kyllä. Niko meni tästä nyt jatkoon. Ja tota... Käy päivittää tilanne ja ota seuraava pari. Katso, tuolla chatissa on nyt niinku käydään kuumana. Joo, en ois ihan heti uskonut tätä, sanotaan chatissa. Tää oli tota shokki. Elikkä me ollaan tällä hetkellä menossa niinku semifinaalivaihetta. Ja tässä vaiheessa Roope putos. Mutta tota, ei siinä. Homma jatkuu. Meillä on nimittäin seuraava taisteluparihan meillä on Jani Vuorela vastaan Eetu Haapaniemi. Ei ole muuten hassumpi pari tääkään. Ja tota, ei siinä. Pistetään sinne Jani. Ja pistetään sinne Eetu. Ja nyt nimet on paperissa. Pojat on tullut tuohon mestoille. Huhhuh. Aika moista pojat. Ootteko te valmiina? Joo, aloittakaa vaan. Elikkä Eetu aloittaa tän erän. Jani hävi, nyt näyttää pahalta. Tupla hiili. Kyllä, tupla hiili. Kyllä. Nätisti aloittaa. Hiili rewindi. Kyllä. Oi, sieltä oi, tulee. Vippi rewindi. Okei. Okay. Tiukka, nämä jatkopelit menee erittäin jiukoiksi. Kyllä. Sieltä tulee kyllä. Nyt on kummallakin on niinku aika kova tatsi. Bartista, kuulenko oikein? Vai oliko se... Joo, oli. Bartista. Kyllä. Oi, kun hake kaukaa. Aika tommonen iso. Oli. Niin leveä tanko, että pitää hakea kaukaa. Fingeri.
Tuliko tuolla veikkauksen kumpi vielä tämän parin? Aika kummallekin tuli. Okei. Fingeri. Kyllä. Kyllä. Hyvin Jani puolustaa. Joo. Kyllä ja tota, Eetullakin ihan tatsissa. Montako temppua tässä on tullut? Varmaan 6 ainakin. Un kikle vai? Nyt lähtee näihin. Nyt lähtee. Jani ottaa kirjaimen tästä. Sieltä tuli. Tuli poikkimerkki. En lähde S. Okei, ja sama toiseen suuntaan. Onko kyllä se kai on? Joo, Jani ottaa kirjaimen. Elikkä on kikles molempiin suuntiin. Okei, full vippi. Kyllä. Ai ai, siellä. Janilla 3 kirjainta. S-C-O. Oppo Bar 3. Veikkaan, että Jani saattaa tän saada. Kyllä. Lasketaan. Mac whip. Okei. Kyllä, tatsissa. Janilla fingerit ihan hyviä, että mä veikkaan, että... Kyllä, tulee se. Kyllä. Hyvää puolustustyöskentelyä. Tässä ollaan niinku... Paha temppu tulee Jani vastaan. Kyllä, jokaiseen. Kyllä. Nyt on peli käynnissä. Ootte tullut kattoo. Finnscooter Game of Food 2016. Mulla meni nyt vähän ohi, kun sä tos... Kyllä mä se oli... Joo, Switch Rewindi, niinku Body Switch. Kyllä. Kyllä! Sieltä tuli. Niitä ne kauas kamerasta, mutta ländi. Siellä on Joel Karhu muuten. Morota Joel. Moro, moro. Siellä näkyy. Kikles. Mä kikles. Kikles. Oliks nyt semifinaali? Joo. Joo, kyllä. Okei, okay, hyvä. Ai ai, Janille tulee kirjain. Se on 4-0. 4-0. Triple vippi. Oi oi, saako Jani? Kyllä, helppoa, helppoa. Jani tarvitsisi jostain hyökkäysvuoron nyt. Kaipaa puolustettu pitkään. Eri puoli tuntia vedetty tässä näin toista temppuja. Kopioit, ei saatu omaa hyökkäysvuoroa. Tiukka tilanne. Eetu ei anna sitä helpolla. Eetu on tullut voittaa tämän. Mitä temppu tulee seuraavaksi? Muistakaa, että jos Eetu myös mukaan tempuussa, silloin vuoro siirtyy Janille. Ai. Unkickless body switch. Sitä on sun vika. Tää on sun vika, sun pitää kannattaa. Mikä toi? Siis, mitä toi? Onko Janin peli tässä? Tässä taitaa olla nyt Jani. Joo. Onko se siinä? Ai, kokeile. Tässä on kyllä helsinkiläiset ei oppinut viime vuodesta. Ei oo oppinut. Pauli opettaa siellä. Pauli opettaa Jani. Ei oo pujat viime kaudesta oppinut, että kun tehtiin tätä paljon. Janilla vika kirjain. Eli mulla on happit vastaan. Lähellä!
Okei, ota se viimeinen yritys, niin joo, se on sit siinä. Okei, Jani sanoi, että se oli siinä. Jani on ulkona. Jani on syyrittää. Jani on ulkona, 5-0. Ei maha. Sieltä on Valtteri Sakko tullut chattiin, laittoi Eetulle peukkuun, että... Se on siinä. Kyllä. Elikkä Eetuhan sitten kohtaa Nikon. Joo. Semifinaalivaiheessa. Helmeri, puhuttiin tuossa aikaisemmin jo. Game of Scootissa iso osa näyttelee KPS. On. Se on. Kuinka hyvin sä osaat pelaa sitä? Näin se on. Kyllä. Haluatko käydä päivittää tilanteen ja ota seuraava pari uunista ulos? Joo. Tosiaan A-puoli on nyt siinä vaiheessa, että siellä on enää kaksi. Siellä on enää Eetu ja Niko. Ja B-puolellahan meillä on nyt vastassa sitten seuraavaksi Daniel vastaan Aleksi. Ja. Katsotaan miten siinä käy. Kirjoitetaan tähän Daniel. Ja sitten kuka se on? Aleksi, totta kai. Eli Daniel vastaa Aleksi. Ja siellä on porukka jo valmiina. Okei, okay, jos olette valmiina, niin aloittakaa vaan. No niin, sieltä. Aleksi vei. Kyllä, Aleksi aloittaa. Ja läpsyt heti frendeiltä, kun voi. Teil vippi. Okei, okay, hiili tulee sieltä. Bar-twisti tulee sieltä. Nää oli Nikola hallussa, bar-twisti. Hiili rewind. Kyllä. Kyllä. Nätisti tulee. No, nätisti. Hyvä hyökkäys, hyvä puolustus. On. Kaikki ihan tatsissa kummallakin. Bar vippi. Kyllä. Huomaa, että pelataan pudotuspelejä. Joo. Oi! No sit tulee säktäppi. Moose näyttää masentuneelta. Älä masennu, Moose. AV Moose masentaa. Oi, oli, kyllä oli. On. Oli. 5-5. $3.60 vippi. Moose, onko sulla naisongelmia, kun on masentuneen näköinen? Kova. Kyllä, kaikki menee. Tässäkin on tehty jo varmaan 10 temppua. Ei kirjaimia. No kirjaimia. Nyt mä en kuulu nyt temppua, mutta katso. Ai brii, no niin. Brii bree. Joo, nyt on kova pari, nyt on kova pari. Mulla on tullut uudista niin sanotusti. Ai, siinä vaihtuu. Vuoro vaihtuu. Näemmekö näitä unkicklesseja? Katsotaan. Tulee. Sieltä tulee. Unkickle. Kyllä. Samaan suuntaan, eikö sä pidät? Joo.
Oliko bodysvitsi? Bodysvitsi, redo, redo. Ilman bodysvitsi. Joo. Oi, oi, oi. Kyllä, sieltä tullaan. Siellä oli vähän poikia edessä. Joo, uudestaan vaan. Ja toiseen suuntaan. Joo. Ai, ai, kirjaimet. Sieltä aloitetaan kirjaimet. Elikkäs. Okei. Mac-vippiä lähdetään koittaa. Kyllä. Tatsi. Aivan tatsi. Ai ai, ai ai. Tilanne on SC. Kyllä. Kova. 180 bar rewindi. Ai ai, sieltä SCO. Kiklesi. Kikles, hyvät rakkaat katsojat. Kyllä. Muiku oli nätinen. Sieltä tultiin. Jaloilla tehtiin duuni. Kyllä. Okei, full vippi. Fulli. Kyllä. Daniel on kyllä siis niinku tullut niinku tekee juttuja tänne. Ei tullu leikki. Ei oo tullut Oulusta asti. Ai kirja, paljon tilanne. 4-0. 4-0 tilanne, Daniel johtaa. Aleksil viime, nyt Aleksi tsemppi hei. Mulla on 4 kirjainta, ei vielä hätää, mutta tsemppi. Sanoksi vippi baari? Sano, ja teki. Sitä sanoo, mitä tekee. Ja siellä kyllä, on. Kyllä. Vannas laittaa Danielille tsemppejä. Downside kickless. Eikö siinä ollut pomppu? Otetaan redo. Siinä oli pomppu. Se oli sama mikä Nikolla tuli tossa. Sama mikä tuli Nikolla. Nyt on pakko hyväksi. Kyllä. Oi! Aika hyvin puolustaa, aika hyvä. Aleksi ei luovuta. Yllättävä. Taistelee. Tuolla laitettiin chattiin, että nyt Aleksi kusita. Ei. Se oli huikee. Mikä tää oli? Mikä se oli? Bar twist vai mikä tää? Un bar twist. Se oli untwist. Untwist. Okei. Okay. Okei. Okay. Täällä niinku käsi sijaltaan temppu. Ai ai. Onpa, mulla menis käsi poikki niin, tossa. Joo. Onko sulla niveliä ollut? Ei. Vielä on yksi yritys. Vielä on yksi. Miten ton voi tehdä? Mulia ottaa käden sijoiltaan. Oi, se oli siinä, se oli lähellä. Lähellä. Daniel menee. Näin se on. Daniel menee 5-0. Joo. Näin se on. Näin se on. Näin se on oltava. On se näin, näin. Tiukka peli oli, mutta 5-0. Aleksihan aloitti tän kovasti. Joo. Tosi paljon tuli temppui päälle. Daniel puolusti tosi hyvin, sai se oman vuoro ja sen jälkeen lähti. Kyllä. Sen jälkeen lähti. Mä käyn vähän päivittämään. Käy päivittää ja hae seuraava pari. Hei, täällä on Valtteri ottaa pureutuu tälle. Jännää, että kun aina joku helsinkiläinen ländää jotakin, niin kaikki hurraa ja huutaa. Mutta jos joku oululainen ländää, niin kaikki on hiljaa.
Tää on tää kotikenttä. Se on varmaan joo, kotikenttähän se on tietysti. Se on tietysti, kun sä menet Raksilaan pelaa lätkää ja teet maalin siellä Kärppien verkkoon, niin aika hiljasto. Mut kyllä mä sanoisin niinku, että on ollut tullut kovia puolustuksia niinku ihan paikkakunnasta riippumatta, kyllä. Niin on saatu kyllä paljon aplodeja. Kyllä. Että mut mitä pidemmälle menee, niin se on vähän niinku, että kun sulla olisi HIFK ja Kärpät finaalissa. Joo. Niin kyllä se tulee se kotijoukkue, vähän kannattaa sitä niin kuin kaveria enemmän. Raksilassa on hiljasta, kun Graalun heittää ylämummoa. Näin se menee. Mutta onneksi minä ja Moose ollaan puolueettomia ja me kannatetaan kyllä kaikkia tasapuolisesti. Meille on vaan tärkeintä se, että on hyvä meininki ja nähdään hienoja temppuja. Seuraava pari siellä kysyttiin chatissa. Se on kuulkaa aikamoinen. Meillä on nimittäin Pauli Jäntti vastaan Eetu Kangasniemi. Siitä tulee mielenkiintoinen pari. Kirjoitetaan tuohon poikien nimet. Elikkä Pauli ja Eetu. Mielenkiintoista. Pauli on yksi ennakkosuosikeista tähän koko turnaukseen ja Eetu veti aika suvereenilla tavalla itsensä jatkoon. Katsotaan miten käy. Joo, sitten kun olette valmiit. Että Kalpa voittaa. Pauli aloittaa. Mikä tupla? Tupla hiili. Tyhjentäkää rata, jatketaan. Rata tyhjäksi. Pauli käy tönimässä ihmisiä siellä. Tekee tilaa vaan. Kiklesille. Huudapas Moose sinne, mä peitän vähän mikkiin. Jes, jatketaan, pistäkää flätti tyhjäksi. Tupla hiili alkoi sieltä. Joo, tupla hiilillä lähettiin. Hiili Rivainen. Kyllä. Katsi. Kyllä. Hyvä puolustus. Fingeri. No. Kyllä. Palella homma tatsissa. Nyt täällä on paljon palee, kannattaa. Hyvä pale. Pale vie. Kyllä. Hyvä. On. Briitä. Ai. Nyt on paha Eetulle. Ei ihan lähtenyt. Lähellä. Sieltä tuli eka kirja Eetulle. Mitä Pauli keksii? Half-cap tupla hiili. Kyllä. Nätisti. Oi. Hieno. Hieno puolustus. Tiukkaa peli. Mikä se oli? Sä huudat just aina silloin, kun ne sanoo, niin trakki se oli. Tukkari. Taisi olla normaali, joo. Kyllä, Eetu puolustaa. Mikä? Vippi-rivainti. Joo. Eetu sanoi, että se ei ole koskaan tehnyt tätä. Otetaan vauhtia. Oi! Lähellä! Otetaan Riidu. Siinä kävi jalan dekis, mut lähti. Joo, rapahti. Näin se on. Kova vauhti. Joo. Kyllä se oli niin lähellä, että kyllä se menee. Riidu. Joo, saat. Oi! Kyllä. Vähän oli toudraki, ei haittaa puolustuksessa. Katsotaan läpi, joo. Se menee. Kikles. Yksi kikles. Yksi kikles.
Otetaan uusinta lähtö. Kiklesiä, Pauli. Oi. Nyt tulee Eetulle paha. Ai lähellä! No. Siis oli, se näytti sille. Se näytti niinku sille. Tilanne siis SC Eetulle. Mikä? Okay. Feikki Pri. Aikamoista. Oho. Oi, oi, oi. No, miten voi tehdä? Sieltä näyttää Eetu, okay. Että... Eetu näyttää, että nyt ei lähe. Ei lähtis kyllä multakaan, että eipä siinä. Mä voisin, mut mulla on vähän toi yskä. Näin se menee. Näin se menee. Sear kysyi, Helveri, saako se sponssin sulta? Kuka kysyi? Sear. Vastaa, please. Saanko sponsori? Sponsoroitu. Mikä? Oliks nää niitä? Un kikle. Oliks nää niitä? Kato! Un! Pauli lähti! No, Pauli on opetellut Oulu-temput. Oi, oi, oi. Okei, okay, tää on neljäs. Neljä nolla. Aika moista. Triple hiili. Aika. Triple hiili. Triple hiili. Oh. Wow. Wow. Mitä menee? Mielo! Sähän saatto päälle. No niin, hei, haippi! Ole! Oi! Toi oli lähellä. Mut se oli siinä. Pauli vei. Pauli vei tän. 5-0. Eetu pisti kyllä hyvin kampoihin. Se oli kova. Kova peli. Mutta Pauli meni tästä eteenpäin. Tiedätkö mitä meillä on? Välierä. Meillä on semifinaalit. Enää jäljellä. Kyllä. Meillä on 4 pelaajaa jäljellä. Meillä on toisella puolella Niko vastaan Eetu Haapaniemi. Ja toisella puolella Daniel, musta hevonen tähän kisaan, vastaan Pauli Jäntti. Kyllä. Mä käyn päivittää vähän listaa. Käy päivittää listaa ja näytä itse asiassa se lista tohon yleisölle. Niin, joo. Pidetään pieni breikki. Pidetään vartin breikki. Se on ihan hyvä. Pidetään pieni vartin breikki tässä. Otetaan sitten semifinaalit ja finaali. Huhhuh. Voidaan ottaa tästä vaikka joku haastattelukin vielä. Draamaa oli. Mitäs Roope putos? Roopelha jos tanko. Ja hallitseva mestari ulkona. Ja Daniel. Yllättävä. Joo, näytetään. Mose näyttää, miten tää A lähti tosta niinku menemään. Tuu lähemmäs. Joo. Elikkä tosiaan tosta ekasta porukastahan Niko meni voittajana. Ja se meni tonne jatkoon. Ja Roope meni tosta toisesta voittajana. Ja sitten Roope ja Niko, siis niin otetaan ekan niinku. Ja sitten Roope ja Niko oli vastakkain. Ja Nikohan voitti Roopen siinä sitten. 5-0. Ja Niko on nyt semifinaalissa. Ja sitten sieltä alemmasta kaaviosta, niin sieltä Jani vei tosta ekasta kolmikosta voiton. Ja sitten tokasta kolmikosta Eetu vei voito. Ja sitten Janin ja Eetun välinen meni sitten Eetun puolelle. Sinne olisi voinut vieläkin ne kirjoittaa ne sukunimet. Ja sitten toiselle puolelle mennään B-brakettiin, niin siellä
ylhäältä Daniel vei ekaksi. Joo, se on hyvä. Daniel vei ekasta kolmikosta voiton. Ja sitten tokasta kolmikosta Aleksi meni jatkoon. Ja näiden kahden voittaja sitten selviytyi Daniel siitä ja Aleksi putos. Ja siitä alemmastahan sitten ekasta kolmikosta Pauli meni ja otti voiton. Ja tokasta sitten Eetu nappasi. Ja toi äskeinen pelihän oli Eetu vastaan Pauli. Ja Paulihan voitti sen sitten. Kyllä. Elikkä nyt meillä on kaksi peliä jäljellä ennen finaalia. Ekaksi tulee Niko vastaan Eetu, mikä lähtee sitten kohta. Ja sitten toisella puolella Daniel vastaan Pauli. Elikkä kovia pelejä vielä tulossa. Erittäin kovia pelejä tulossa. Ja Moosi näyttää teille vielä palkinnon. Elikkä palkintonahan on tosiaan se 200 € ja sitten lähtee toi pikku pytty siitä vielä palkinnoksi. Mut me voitais ottaa nytten, kun meillä on tässä vielä vähän aikaa, niin haastattelu. Paulia pyydetään. Paulia pyydetään paljon. Hemmi, kiva hattu. Hyvä, kiitos. Mitkä renkaat mulla on? Mulla on Riverin renkaat. Vai että Pauli pitäisi saada haastattelua? Moose käy etsimässä tuolla justiin. Jos ei se löydä, niin se ottaa varmaan jonkun muun. Koitetaan saada joku semifinaalisti tähän haastatteluun. Se kiertelee ja kaartelee tuolla, koittaa etsiä. Olisi pitänyt sanoa Mooselle, että jos ei se löydä sitä Pauliin, niin ottaa jonkun muun, mutta se nyt tuolla. Ai, Niko haluatte kanssa. Daniel olisi kyllä itse asiassa kans hauska. Daniel on niinku ollut yllättäjä. En olisi uskonut, että pääsee näin pitkälle. 4 parhaan joukkoon. Mulla on se uusi Districtin terästanko, HT-Seriesin tanko, mitkä tulee tossa parin viikon päästä. Ave Moose laittaa chattiin löyty. Elikkä Pauli on ilmeisesti löytynyt. Eli Pauli tulee kohta haastatteluun meille. Hei, pistäkää kysymyksiä Paulille jo tohon. Sillä aikaa, kun Pauli kävelee tuolta, niin kysellään sieltä vähän. No niin, sieltä kävelee. No niin, käypä siihen. No niin, moro. Elikkä tosta, tuolla on kameraa ja tosta mä sanoin pojille, että laittaa sulle kohta kysymyksiä tulee siihen. Hei. 4 parhaan joukos nytte. Aika suvereeni, kun triple hiilit päälle, feikki priitä. Kuumottiko yhtään tuo äskeinen peli? Joo, vähän, koska mä en oo ehtinyt skuuttaa nyt pahemmin, kun on ollut koulutettu aika paljon, niin ei ole kauhean tatsi, mutta kyllä sit meni kuitenkin. Joo, okei. Ihan hyvin nyt. Hyvät fiilikset. Hyvät fiilikset. On vielä semifinaali takataskussa muutamat triksit. Joo, mä en ole varma, ehkä löytyy jotain. Okei. Ei ole aika paha kuin Daniel, että... Se on ollut yllättävän kova kyllä. Mä en edes ole kuullut koko tyypistä aikaisemmin, mutta näköjään... Pystyy vetämään kyllä vaikka mitä. Hei, siellä vähän on kysymyksiä jo tullut. Mitkä renkaat sulla on? Mulla on ne Anonymousi renkaat, kun mulla on se sponsori, niin... Joo. Ne on tosi hyvät. Kokonaan mustat, fullcoret, hollowtechit, 65. Sitten millä fiiliksillä kisaan? No, hyvät fiilikset, vähän sellainen rento, ettei kauhean vakavissa ota. Kuha hauskaa on, niin se. Niin se kyllä. Siellä on Pauli, vai mitä, että voitat? No, saa nyt nähdä, tässä on jo vielä, jos pääsit finaaliin, niin sielläkin on vielä hyvä vastus. Että kyllä. Kaksi pahaa olisi vielä edes. Niin kyllä. Sieltä tulee paljon tsemppiä sulle. Kiitos. Mikä dekki? Mulla on Jordan Clarkin Singleton dekki. Joo. Kiitos, Gritty. Ja
Mitäs? Ja tanko. Mulla on toi Blunti Soul tanko, kun mulla meni rikki se luoma, niin Jani lailista, niin se on vähän nyt jäänyt mulle. Joo. Humu laittaa, Pauli on sun fani. Kiitti Humu. Terveisi Oulu. Kyllä, siellä on paljon Oulusta itse asiassa katsojia ollut tänään. Joo, joo. Ja Tampere on siellä oikeastaan koko Suomi mestoille, että kyllä ihan yes, hyvä meini. Minkä ikäinen oot? Mä oon 1997, tossa vähän ennen kesällä mä oon 18. Alright. Meinaatko ajaa ajokortti? Joo, mulla alkaa itse asiassa toi ajokoulu helmikuussa. Okei, okay, no niin. Ennen kesää sitten, tai kesäksi ajelemaan. Kesäksi ajelemaan, kyllä. Kyllä. Mut ei siinä. Valmistautuu. Sulla alkaa kohta kova koitos, niin ei siinä. Jes, kiitos. Hei, siinä oli Pauli. Kiitos kyssäreistä. Ja. Ei siinä. Kovat pelit tulos tosiaan. Meitsi aika fiiliksissä odottelee, että mitä tapahtuu. Pari minuuttia, niin sit lähtee. Mä voisin itse asiassa heittää jo nytten paperille mulle valmiiksi tähän. Itse asiassa nyt on semmonen juttu, pojat, että mun pitää ottaa... Moose, annatko mun energiajuoman? Mulla on urheilujuoma. Maksettu mainos. Powerade. Maksettu mainos. Mulla on eväs hetki. Haistapas. Saari, sanokaapa perässäni chorizo. Mä kirjoitan nyt tässä meidän eka semifinalistin parin, eli Niko vastaan Eetu. Ja sitten kohta sä voisit käydä hakemaan ne pojat mestoille ja lähdetään pyörittää. Hemmi, oot hauska, joku laittoi. Se on hyvä. Se on hyvä, ei saa olla liian vakavaa. Ei saa olla liian vakavaa missään nimessä. Action Boys tiimi laittaa Veimi Humu. Humulla on pizza hetki. Hei, katoppas muuten tähän väliin, onko porukka laittanut omista kotioloistaan kuvia. Voitais käydä vähän niitä läpi hashtagillä. Tosiaan tossa ruudussa on. Siinä on just edessä. Daniel oli otti selfieitä varmaan. Niin joo. FS God 2016. Laittakaa kuvia, niin me katsotaan ne. Kyllä. Joo. Elikkä mitä mä olin kirjoittamassa tänne? Niko vastaan Eetu. Huikee semifinaali tulossa. En osaa kyllä yhtään sanoa kumpi näistä menis. Nikolai 97 on laittanut uuden. Laittaa varmaan tabletin, jos mä näen oikein. Okei. Sieltä tulee hyvät shoutit joo, jos pistää tolla hashtagillä tulemaan kuvaa. Nyt sain auki, kato. Ihana. Gatorade, jaksan juontaa. Onhan tää kato aikamoinen urheilusuoritus, kun juontaa tässä monta tuntia. Oh. Niin pitää ottaa vähän tällaista palautusjuomaa. Nesteytyksestä on pakko pitää huolta. Mm. Tää on erittäin fyysistä hommaa niinku ruudun tällä puolella ja ruudun tolla puolella noin. Pomppii tuolla, niin kyllä. Tää on niinku jopa katsojille. Toivottavasti katsojilla on hyvät pöperöt. Hyvin nesteytyskunnossa ja hyvin ruokaa. Joo, tää ainakin eväs hetki. Oli hyvää. Nyt jaksaa muodostaa juontaa. Hei, siellä kysyttiin missä vaiheessa peli. Peli on siinä vaiheessa, että on semifinaalit. Joo. On 4 pelaajaa enää mukana. Nyt kohta tulee Niko vastaan Eetu Haapaniemi, ja sitten toisella puolella on Daniel vastaan Pauli Jäntti. Tapahtui skandaali, Roope, hallitseva mestari, putos pois. Niko voitti 5-0, Roope hajosi tanko siinä. Ja muitakin isoja pudonnut, Jani Vuorella putos esimerkiksi, Santeri putosi jo ekalla kierroksella, Daniel yllättäjä pudotti, Mandemin pojat Kassu ja Sanen. Kyllä. Ja ei siinä. 4 tosiaan jäljellä. Kohti jatketaan. Ja mitäs muuta? Joku laittaa limu, karkki ja tuore maito. Siinä se on vanhentunutta maitoa. Se on hyvä, että se on tuoretta. Joo. Joku Niilo laittaa, että on ihan just tulos sinne. Okei, okay, kyllä kerkeet vielä. Jos tulee jotain.
soundcheck alkaa kohta. Tänne on, täällä on semmonen norjalaiset heavy-miehet tulee tänne, että toivottavasti meille, meidän ääni kuuluu kohta, mutta aloitetaan peli tästä. Aloitetaan peli, koska kohta alkaa heavy. Kohta alkaa heavy tuolta. No, ainakin video säilyy, jos joo, me ei vaan tota, mua se hakee porukkaa, niin... Tosiaan täällä on norjalaiset heavy-bändit tulee vetää keikkaa tänne, niin tonne baaripuolelle, niin niillä alkaa kohta soundcheckia, joten kohta jos kuuluu örinää, niin älkää ihmetelkö. Näette kuitenkin mitä tapahtuu, jos meidän ääni ei kuulu. Meillä on kyllä tää aika hyvä mikki tässä, että sen pitäisi ottaa vähän ulkopuolisia ääniä niin kuin Beken. Niin. Maase! Anteeksi, kun mä huudan tähän mikkiin välillä. Mä koitan peittää aina, kun mä huudan. No niin, siellä on Niko ja Eetu. Huudan vielä vähän porukalle, että ne tietää, että nyt lähtee semifinaalit. Jännittävää, pojat. Odotetaan Moose vielä tähän, niin aloitetaan sitten. Mulla ääni varmaan menee jos. No niin. Okei, hei, onko chatti valmiina? Me ollaan aika valmiina. Pojat on ilmeisesti valmiina. Kuulokkeet päähän vaan ja... Tiukka KPS ja sit lähetään. Voitte ottaa. Okei, Eetu. Paperia se näyttää. Okei. Okay. Ei oli paperi. Mä näin. Moose näki. Okei, okay, eli Eetu aloittaa. Mä voin katsoa hidastuksen tästä. No niin, me nähdään hidastus. Katsotaan nauhalta hidastus. uusinta. Näin, noin. Ei siinä just... Se oli ihan ok. Oli jo virallinen. Tupla, eli heti saatiin draamaa tähän alkuun. Joo, Niko haasto. Huikeeta. Se oli tällainen videohaasto. Joo. Niin kuin lätkässäkin on videohaasto. Kyllä. Okei. Okay. Hiili Rivainen. Kyllä. Sieltä tuli Nikolta hiilirivainen. Kyllä. Siellä on Eetulla vähän kengät hajoamassa. Vippirivainti. Kyllä. Niko puolustaa hyvin. Hyvä puolustus. Kolmonen Oppo Bar. Okei. Okay. Joo. Hyvin Niko kyllä niinku puolustaa tähän. Mikä väärä temppu? Ai oliko? Teki normi varsin. Okei. Okay. Vähän käsi haki siinä. Joo. Otetaan... Mitä riidu? Mitä sanoo yleisö? Otetaan yleisöstä. Okei. Okay. Pitää kuunnella yleisön mielipidettä. Ei kyllä enää tuu riiduille. Ei, otetaan siitä Nikolle eka kirjain. Nyt tuli se untvisti. Eikä lähde yrittää. Niko ei lähde yrittää, se on SC. Ja sit toiseen suuntaan sama. Se on varmat kirjaimet tosta. Eiks toi ole melkein, kun sä tekisit shifti vai? Se on vähän shifti ilman jalkoja. Eiks se niinku toi ois? Niin, shifti ilman jalkoja vaan. Kirjain. SCO on tilanne tällä hetkellä. Niko on selkä seinää vasten täällä kärsimässä. Fingeri. Kyllä, tatsilla.
Ja menee. Yleisökin jännittää tässä. Kyllä. Semifinaaleet käydään. Pitch Scooter Game of School 2016. Mäkkäri. Mac with Mäkkäri. Big Mäkkäri. Kyllä. Kyllä. En ole nähnyt hirveästi Nikon tekevän näitä. Joo, no ei ole, sieltä. Ei ole näkynyt. Nikolla on 4 kirjainta. 4-0 Nikolle. Kyllä. Ai. On Kikles Body Switch. Vaihtas Body Switch. Normista Switchillä. Ei ollut kummassa kisassa Body Switch. Ei ollut. Aika lähellä. Ei ollut, se oli siinä. Se oli siinä, Niko on ulkona. Ja Eetu menee finaaliin. Kyllä. Eetu menee finaaliin. Se on sillä lailla, että Niko hävisi pelin 5-0. Se on aika monelle pojalle ensi vuodeksi pitää opetella. Niko, nyt opettelet sen. Tulee tänne näin. Finskuutta, että Vallissahan käy näitä skuuttikoulua, niin... Kassu Pale voi ehkä opettaa. Ankikles pitää laittaa tänne seuraavalle tunnille opetteluun. Mennäänkö me eteenpäin? Mennään eteenpäin ennen kuin Heavy Jerbut aloittaa tuolla huutamaan. Seuraavaksi. Siis mä odotin tästä oikeastaan aika paljon tiukempaa, mutta kun ei osaa sitä yhtä temppua, niin sitten tavallaan sitä kautta pystyy lypsäämään kolme kirjainta sitten Eetu Nikolta. Ja seuraavanahan meillä sitten oli tosiaan, tää on mielenkiintoinen, Daniel vastaan Pauli. Pistetään siihen. Daniel vastaan Pauli. Mielenkiintoista. Daniel vastaan Pauli. Katsotaan mitä siellä on. Mikä tilanne meillä helveri täällä? Nyt pitäis mennä eteenpäin. Mennään eteenpäin, sano mummo metrossa. Kyllä, eli Daniel ja Pauli on tehkää tilaa! On siinä valmiina. Nyt keskitytään KPS:ään. Joo, mä oon just selittämässä niille siellä. Okei, okay, hyvä. joo, sit kun ootte valmiina, niin... Pauli aloittaa. Pauli otti sieltä heti. Isänän otteen. Tupla hiili. Kyllä. Tosiaan Daniel on pelannut niinku tosi varmaa peliä. Mä en oo montaakaan niinku temppua nähnyt, mitä Daniel ei ois tänään saanut päälle. Sieltä Barsilla. Olemme 60 tippi. Kyllä. Kyllä, kyllä. Hyvä puolustus. Hyvä puolustus. On varmaa työskentelyä. Niin kuin ollut koko päivän Daniel. 36 hiili. Joo. Kyllä. Nätisti tulee. Ai. Sieltä Danielille eka kirjain. Kyllä. 1-0 johtaa Pauli. Kyllä. Switch tuplavippi. Okei, switch tuplavippi, sex change. Tai body switch, miten sen haluaa sanoa. Joo. Kyllä, sieltä tulee. Hyvin puolustus. Tupla vippi sekssensi, eli sama toistepäin. Joo, sieltä. Lähellä. Meinas liukastuu, mutta hyvin pysyy. Hyvin pysyy, grippi on pitävä.
Ai. Tuossa oli liikaa toe trackia. Siinä ei toinen jalka, se oli lähellä. Elikkä SC on tilanne. Switch. Okei. Okay. Oho. Aika kovin. Pauli ei leiki, nyt ollaan mitään. Kyllä. Aikamoinen. Oi, tulee, kyllä. Ei ole Daniel tullut leikkimään ei tänne. Half cap tuplahiili. Kyllä, nätisti kyllä se tuli sieltä. Mutta kyllä mulla aika on kova luotto, että Daniel saa on, se on kovaa se koko päivää. Ai. Annetaanko me riidu? No, se... Mitä yleisö? Yleisö riidu vai ei? Enemmän oli riiduuta. Riiduuta oli enemmän. Joo, kyllä, kyllä se kyllä. Oli. Taistelee. Pitää antaa puolustukselle vähän chanssiä. Pauli miettii tiukasti, joo, että mitä lähtee. Coachinkaan. Coachi kertoo ohjeita siellä. Voi kertoa tästä kuvaa ulkopuolelta, että siellä on tiukkaa keskustelua Joel Karhun kanssa tällä hetkellä. Joo, Joel Karhu on Paulin toi personal manager. Kyllä. Switch heel. No, en kyllä. Switch heel rewind sex change. Joo. Ja normiländi. Ai, kyllä se lipsahti. Eikö siinä ollut food slippi? Joo. Kyllä. 3-0. Se oli ihan sika lähellä. Se oli ihan sika lähellä, mutta... Mut peli on vasta auki. Peli on tosiaan 3-0. Ei ole vielä mitään ohi. Daniel on sen verran tiukka, että tota... Joku laittoi chatti, että onko tämä jo finaali? Ei ole vielä semifinaali. Tän jälkeen on finaali. Tässä katsotaan, kuka pääsee finaaliin ja Pauli ottaa 3-0. Ja mitä Pauli tekee? Pauli miettii tuolla temppuun. Te olette tullut katsomaan Finnsculpture Game of Scoot 2016 live-lähetystä. Suorana vallista. Oliko hyvä spiikki? Hyvä Gatorade. Hyvä. Pauli miettii edelleen. Triple vippi. Okei, triple whip. Triple whip. Kyllä. Tän Daniel saa, mä oon aika varma. Aika varma tästä. Oi. Näin se on. Whip, teach me how to whip it. Frontti dekade. Okei. Okay. Kyllä. Nätti kätsi oli siinä. Ei kauan ollut jalka irti dekistä. Oi, sama. Kyllä tulee. Nyt on kovaa peliä. Nyt on niinku... Nyt on laatua tässä hommassa. Backi dekade. Okei, toiseen suuntaan lähdetään dekade. Daniel vielä päässyt kertaakaan liidaan. Ei ole vielä. Ei ole päässyt. Pauli on... Se on niinku... Sulla pitää olla ne sun omat temput tatsissa. Kyllä. Joo. Näin se on. Vippibars. Joku laittaa, että Moos on ihan pärinnössä. Todellakin täällä on semifinaali käynnissä. Kyllä. Ja Pauli tekee ja Daniel puolustaa. Mut kyllä mä veikkaan, että joo. Kyllä, eikö? Kyllä se mun mielestä. Oli, ei mitään. Rauhoitu. Ei rauhoitu, täällä nostetaan haippia. Ei, oliko päälle? Oli. Tässä on tota... Okei, okay, hiilibarssi. Ai, nyt vaihtuu vuoro. Vuoro vaihtuu.
Vuorovaihto. Tilanteessa 3-0, vuorovaihto. Danielin vuoro viedä. Ja nyt tulee se... Veikkasin, että tämä tulee. Joo. Kun kikle, mut Pauli... On ei harjoitellut, mut ei mennyt. S. Sieltä tuli Paulille eka kirjain. Oppona. Sitten toiseen suuntaan. Signature temppu. Ai oh, ai. Kyllä, kaventaa. Paulihan teki itsekin ton tossa aikaisemmassa, mutta... Mac-vippi. Kyllä. Mac-vippi. En tiedä, Paulikin on aika hyvä fingereissä, että kyllä musta tuntuu, että... Okei, okay, aha. Pauli sanoi just, että ei ole koskaan tehnyt Mac-vippiä flätillä. Nyt on aika tehdä. Ai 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 ai. 3-3. Tilanne on 3-3. Kyllä, ja pallo on Danielilla. 3-3. Full vippi. Kyllä. Full vippi on. Ai ai, sieltä tulee neljäs kirjan jo Paulille. Kyllä. Okay. Body switch, joo. Tää oli, tähän kaatui Nikokin. Joo. Joo. Body switch, checks, eikö mikä tää on? Sex, sex, sex. Unkickless, checks, checks. Ai, ai, ohi! Meni ohi! Mitä draamaa! Siinä olisi ollut ratkaisun paikka, koska kyllä. Siinä oli neljä. Viimeinen kirjain. En usko, että Pauli olisi tuota saanut. Ei saanut nyt muitakaan ilman sitä body switchia. Nyt on hirveä keskustelu, että mitä käy. Siellä on nyt tasapainotellaan, mitä tapahtuu. Ottaako tänne, meneekö tonne? Joo. Siellä heti Joel Karhu otti Paulista kiinni ja kertoo seuraava temppu, mitä pitäisi tehdä. Nyt on draama. Mitä? Tripla hiili! Te lähdette koittamaan. Nyt. Kyllä! Triple hiili! Aikamoiset paineet täytyy olla. Mutta Daniel pystyy kyllä tähän, mä väitän. Mä väitän niin. Ei! Ei. 4-4kö? Mitä? 4-4 tilanne. 4-4 hyvät katsojat peli. Ja pallo on Paulilla. Nyt on tota, mielenkiintoista. 4-4. Jos Pauli mokaa, sieltä tulee unkickless body checks change. Näin se saman on. Saman tien, eli ei näin se on. Moka. Näin se on. Tiukkaa peliä, rakkaat katsojat. Finn Scooter Game. Käytännössä peli on se, että just mitä Moose sanoi tossa äsken. Että... Switch Free ja Sex Change Land. Switch Free. Sex Change Land. Oho. Väistäkää! Oho! En oo kyllä nähnyt switchbreeta. Daniel tekee, Daniel tekee! Kyllä pystyy tekee. Daniel tekee! Oh! Tämä on hienoa! Tämä on. Nyt ollaan niinku... Nyt ollaan ytimessä! Nyt ollaan ytimessä. Semifinaali. Voittaja menee finaaleihin. Mielenkiintoista. Semifinals and winner goes to the final. 4-4. Daniel versus Paul. Siellä käy taas tota... Vauhtia käy hakemaan. Pauli näkyy kolmeen pikkuhuudussa. Kyllä. Okei. Okay. Invardi. Invard. Kato mikä vauhti. Nyt on vauhti. Ai. Mikä se siinä? Se oli lähellä. Vuoro vaihtuu. Vuoro vaihtuu. Sama. Ja Daniel koittaa ton saman mitä äsken. Eli Sex Changein kanssa se unkickless. Ei saanut! Ei läntänyt! Draamaa! Tämä on... Draamaa!
Mitä käyt chatissa? Mielenkiintoista, muakin jännittää. Mä vaikee tota... Okei, okay. Pauli koittaa feikki priin. Ei ehkä riiduita, niin ei ole lämmin. Siellä tulee, että ei osunut jalkamaahan. One foot landi ei oo. Osuko jalkamaahan? Ei, mutta se on one foot landi, ei saa eri tempoa. Otetaan riidu, jos... Ei, otetaan riidu. One foot landi. Joo, niin otetaan riidu siihen. Helmeri. Jos ei osu jalkamaahan, niin otetaan riidu. Ei osunut. Ei osunut. Ei, se pitää olla two foot landi. Niin, mutta otetaan riidu, kato, jos ei tota... Ei sitä missään nimessä hyväksytä, mutta otetaan riidu, niin se on ihan... Nyt on! Daniel mutta, tekee, Daniel Dan, tekee! Kyllä, Danielilla on preflipit hallussa, niin kyllä. Mä uskon, tehkää että... Tehkää tilaa! Tehkää tilaa sinne! Roope, tee tilaa sinne! Oi! Mikä ei peli? Mikä peli? Ei jää kysymyksiä, kun länttää. Huikee peli. Huikeeta. Älytöntä. Älä se invad. Okei. Okay. Pauli lähtee koittaa sitä invadia. Pauli invad. Lähti Pauli. Ei tuu. Ei oo hyökkäyksessä, ei soi antaa tosta uutta. Ei missään nimessä. Siellä katsojat jo huus. Varvit kolmonen. Okei. Okay. Varvit kolmonen. Kyllä, oli. Se oli ihan oppikirjamainen. Nyt Palella kaksi yritystä. No. Näitä on laskettu tässä turnauksessa eteenpäin puolustuksella, niin... Paljon peli on? 4-4. On näitä otettu tässä turnauksessa puolustuksessa hyväksytty. Danielin temppu seuraavaksi. Okei. Sieltä tulee. Kokeillaan sitä sex changea siihen mukaan. Kyllä, nyt se meni! Joo, näin. Sieltä se tulee. Pauli vetää kaksi yritystä. Ai. Ratkeeko peli tähän? Pauli, viimeinen yritys! Tiukkaa! Nyt on jännä. No niin, laittakaa kättä yhteen Paulille. Händään. Kyllä. Come on, Pauli. Ai teit väärän suuntaan. Okei. No joo. Joo. Siinä sai aikaisemmin kanssani. Siinä on Pauli teki ekaksi väärän tempun väärään suuntaan sen, niin se on niinku vielä yksi yritys. No niin, Pauli. Kättä yhteen. Joo, se oli Daniel finaali. Kyllä, Daniel menee finaaliin. Kyllä. Oululainen finaali. Näin se. Kyllä, siellä on vastakkain Daniel ja Eetu. Kyllä. Näin se on. Tiukka, näytä sitä pisteen. Katsokaapas tässä, pojat. Taisteltiin. Siinä on kova taistelu tulossa, eli Eetu Haapaniemi vastaa Daniel. Mielenkiintoinen. Kyllä. Mä käyn täyttää taulukoja. Käyttää taulukoja, otetaan ennen kuin hevimiehet alkaa huutoa.
Ei, jatketaan suoraan vaan tästä. Huhhuh, aikamoista draamaa. Tossa oli jo sitä niinku fiilistä. Näköjään on noin unkicklesit. Nämä on niinku sellaisia, mitkä ratkaisee näitä pelejä. Mut nyt on kaksi semmoista, ketkä... Häh? Joo. Niin nyt on sitten kaksi sellaista, ketkä kumpikin tekee noita, että saa nähdä. Elikkä Eetu. Vastaan Daniel. Katsotaan mitä chatti on. Siinä oli aikamoinen äsken. Katsotaan mitä te olette heittänyt tänne. Siellä ollaan oltu kyllä näköjään aikamoisella fiiliksellä mukana. Kyllä. Joo, siellä kysyttiin voittajan, eli voittajalle lähti toi pokaali ja 200 euroa. Katsotaan. No niin. Tosiaan nyt. Toivottavasti olette käynyt jääkaapilla tämän tauon aikana. Pikku tauko oli tässä. Ja nyt on finaaliaika. Tästä lähtee KPS. Joo, ottakaa vaan sitten kun haluatte. No niin, ja Daniel aloittaa. Mitä tapahtuu? Voiko olla näin, että Daniel tulee ja vielä? No ei, katsotaan. Nyt tulee... Tupla vippi, sieltä lähti. Ei oo. Tupla hiili tulee sieltä. Vippaa. Vippi baari. Ja nyt tosiaan ollaan finaalissa, kyllä. Pojat. Koko päivä ollaan istuttu ja katsottu tätä. Nyt saadaan nauttia. Nyt ollaan siinä niin kuin viimeisessä ottelussa. Trukki. Kyllä. Kuka vie 200 kyllä. euroa? 0-0 tilanne cash vielä. Cash money price. Joku kysyi, että loppuuko tää kohta? Nyt on finaali. Joo, finaalin jälkeen loppu. Okei, nyt lähtee näitä oululaisten, mut nyt on katsopas kumpikin osaa näitä. Joo, kyllä. Nyt ei ratkaista noilla tempuilla. Ei, jotain muuta pitää. Okei, ja sieltä... Tatsissa. Mites Eetulla? Tatsissa. Kumpikin osaa nää. Noilla ei ratkaista. Eetu Haapaniemi ja Daniel Vannas on finaalissa, kysyttiin chatissa. Finger, joo. Kyllä. Ja kyllä. Ja 0-0 vieläkin. Kummallakaan ei kirjaimia. McVippi. Kumpikin on vetänyt McVippejä. Eetu veti kanssa. Joo. Joten mä uskon, että tää on ihan helppo homma. Pistäkää chattiin vaan kumpaa veikkaa. Siellä on Danieli ja Eetu kumpaakin itse asiassa. Joo. Täydellistä hyökkäystä ja täydellistä puolustusta. Kyllä on, kyllä on. Briitä lähdetään koittaa. Kyllä, sieltä. Kyllä. Pystyykö Eetu vastaa tähän? Katsotaan. Tiukka. Siellä kysytään multa sponsori. Kova. Mä en valitettavasti henkilökohtaisesti sponsoroi ketään ihmisiä. Miksi? En. Helmerin talliin. Kikles. Normi kikles. Näin, sieltä tulee.
Mui Taavi piti sanoa sama aika kuin Eetu Ländäs, kyllä. Tää on tiukkaa, nyt mielenkiintoista. Voi mennä, hei. Siinä on kaksi oululaista. Sanottako bar bar, kuulinko oikein? Eiku bar, vippi. Joo. Joo, tässä on tosiaan kaksi samantyylistä ajajaa finaalissa. On, okei, okay. Sieltä hei. Joo. Peli avattu, on. Peli avattu. Ässä Eetulle. Kyllä, Daniel siirtyi johtoon finaaleissa. 1-0. Downside kickless. Downside kickless. Oi, oi, kyllä. Oi. Ai, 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 ai. Sieltä tulee toinen kirjain. SC. Daniel, meidän musta hevonen, johtaa 2-0 yllättäjä finaalissa. Ei, ei pahas. Pitää niin Switchbree ja Normilän. Okei, okay. Elikkä Switchbree Sexchange tulossa. Kyllä. Oi, oi, oi. Tää oli se Pauli tais vetää joo, tän kanssa. Joo, oppi sen äskeisestä. Joo. Pystyykö Eetu vastaamaan? Kyllä, oi, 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 oi. On meininki. On, kohillaan. Meininki on kohillaan. Barbikon. 360 bar rewindi. Kyllä. Kyllä. Toikin on kova tempo. On, siinä kädet käy. Chippi chippi chupa cha. Chupa chups. Oi, ottaa oi, kyllä. Oi, oi. Eetu nappaa sieltä. Eetu sanoi, että ei tää peli ole vielä pelattu. Ei tätä ole vielä pelattu. 180 bar twisti. Kyllä. Nätisti. Nätisti. Onko Eetulla bar twistit hallussa? Se on kysymysmerkki. Mikä kysymys? Kyllä, kyllä saa, on, kyllä on, saa. On, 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 on. Aikamoista. En tiedä. Half cap free. Half cap free. Kyllä, kyllä. Tämä oli. Mitäs sanoo Eetu? Yleisö sanoo, että menee. Antaanko me riiduun tossa? Mun mielestä mäkin riiduun mä antaisin tosta. Nappu, no puol... Mitä sanoo yleisö? Nostakaa peukku tai tehkää näin! Peukut nousee ylös. Ei... Okei, okay, no näin se on yleisö sanoo, että lasketaan. Daniel jatkaa. Feikki free. Aika kovia temppuja tulee. Joo. En pysyis mukana. Ei mitään. Aika kova. Eetu pysyy mukana. 2-0 johtaa Daniel. Joku laittoi, että Palen piti voittaa. Näin se Game of Schoolit voi käydä ihan mitä vaan. Näin se on, näin se on. Siellä on varmaan mennyt betsit, kato väärin. Aa, aivan, aivan. Mut kyllähän tässä kun me nyt katsotaan tätä peliä, niin onhan tässä aika lailla niin kuin päivän kaksi kuuminta ajajaa. Invardi. Tätä Pauli lähti niin, treenaamaan. Nyt me nähtäis mitä olisi käynyt, jos joo. Pauli olisi sen vetänyt.
Mitä? Ois se tullut sieltä. Ois se tullut sieltä. Älytöntä. Nyt niinku finaalipaikka ansaittu. Mistä tämä Daniel on tänne keskuuteemme tullut? Joo. Oulusta. Oulusta näitä tulee. Mitä ihmettä? Sieltä Eetu lähtee hakemaan meidän selän takaa vauhtiin. Kyllä. Ai! Kyllä se kaatuu. Se kaatuu. Tosta ei voi riidut antaa. Ei voi antaa riiduuta. Eli tilanne on SCO. Daniel johtaa. Joo, mä vähän väärän. Vip Brie. Oi, lähellä. Ja vuoro vaihtuu. Vuoro vaihtuu. Nyt Switch-vippi. Aloitettiin vähän helpommalla. 3-0. Tee 3-0. Switch hiili. Oi. Kyllä. Annetaanko me riidua vai? Ei, se oli ihan, okay. Ihan puolustus. Aina puolustus toutille. Niin. Ihan. Switch tupla. Kyllä. Onko tää finaali joku kysy? Kyllä on. Ja ei sieltä. Tullut tuplaa switchi. Homma alkaa. 3-1. Eli rakkaat katsot, katsotte Game of School finaaleja. Switch tupla hiili. Saatteko sekin yli? Oi. Kyllä se meni. Daniel ei luovuta. Pelkkä switch tuplahiili. Kyllä. Ai, sieltä. SC. SC vastaa SCO. Normi. Ja body switchi siihen. Tää oli se, millä voitettiin viime peli. Tää oli se. Pauli tippu. Nikokin tippu. Eikö se... Tää oli normi, oli oppo. Okay. Ilmeisesti. Näissä on vaikea pysyä mukana. Ei ollut. Kirjain. Se oli... Se on suora kirja. Tasa peli. Tasa. 3-3. Hyvät katsojat, 3-3 finaali Game of School 2016. Huhu. Ei kannata mennä jääkaapille. Ei kannata. 360 oppobaa. 360 oppobaa. Kyllä. Mm. Nyt loppuko switch-tempot tähän ja nyt lähdetään hoitaa homma taas niin kuin normistanssista. 80 sitten siinä. Scooter feikki. Tätä ei olekaan nähty ei tässä. Joo. Miksi mulle ei annettu lupaa tähän? Ei lasketa. Niko tulee huuta. Se sanottiin, että saa tehdä. Slidereitä ei saanut tehdä. Sieltä tuli Niko huutelee meille. Heti suuttu. Ai. Siitä. Nyt on katkolla. Daniel 4. Nyt on katkolla. Danielilla on 4 ja Eetulla 3.
80 feikkiä, sit puolikas vippi, scooter feikkiä, sit takaisin arkeen. Oliks toi vähän sa... Oli... Niin sama se on! Ai ai ai, tää on vähän... Vähän... No... Tätä... Se! Otti se sieltä! Daniel sanoi, että anna tulla. Mä laitan. Huikeet pääsee vielä messiin. Nyt mietitään taas, että mikä olisi seuraava haaste. Seuraava temppu. Vipfingeri. Vipfingeri. Okei. Triple vippi. Triple vippi. Triple vippi. Kyllä. Danielhan veti tämän triple vipin. Ja vetää kyllä nytkin. Nytkin. Nyt chatti laitti kunnon jännitysnäytelmä. On. Tää on draamaa. Jännittävää. Tässä tulee. On kuitenkin 200. Paljon peli. Näytä pelitilanne. 3-4. Kyllä. Daniel on ihan niin kuin, mitä sanotaan, löysessä hirressä. Taistelee elämästään. Okei, vippifingeri. Vippifingeri. Aika kova flätti tempo. Eikö Sane tee näitä? Joo. Katsotaan. Tässä on aika kova. Kova juttu. Kyllä! Kyllä! Ai ai ai, se taitaa olla kuule siinä. Vai onko? Onko? Pystyykö Daniel tulee? Oh! Vielä on yksi! Vielä on yksi! Kyllä se voi mennä. Ei oo peli niin tässä. Temppu, hei. Jes, kättä yhtä, kättä yhtä! Ei! Ai, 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 ai. Kyllä. Siinä se on. Siihen ratkes. Siihen ratkes tää peli. Kyllä. Mikä se oli vippi? Fingeri. Niin fingeri, kyllä. Supsane tempulla. Sko! Mäkin kirjoitin, viidennen kirjaimen väärin. Sko! Voi herra, ja naiset, meillä on uusi voittaja. Meillä on uusi voittaja. Kirjoita nyt siihen se sukunimi. Kyllä, laitetaan kaikki väliin, pikkunimet ja Roidin nimekin voi kirjoittaa. Joo, kirjoita koko suvun nimet sinne. Se on, hei kuulkaa, semmonen juttu. Eetu Haapaniemi pokkaa tämän vuoden Game of Scoot-tittelin ja 200 €. Kyllä. Ei kai siinä. Pitäisikö ihan tossa mennä tota... Mä oon juontamassa. Moose hoitaa palkintoja ja... Olipas finaali. Olipas finaali. Kyllä se oli ihan finaaliarvone. Finaaliarvone setti. Täytyy sanoa. Tässä oli tän aikana, kisa-aikana oli draaman kaari, oli vaikka mitä. Ja voittaja saatiin loppujen lopuksi huikealla tavalla. Ja ei siinä toivottavasti tykkäsitte kans. Tästä striimistä. Tää oli nyt toka vuosi putkea, kun tätä vedetään ja... Kyllähän tätä perinnettä pitää jatkaa sitten taas ensi vuonna. Ehdottomasti. Mitä? Sä oot hyvin kuvassa. Mene vähän vasemmalle, sä oot mun vasemmalle. Joo. Näytä kameralle. Siitä lähtee rahat. 200 €. Siitä
näytetään winneri on Eetu Haapaniemi. Ja siitä rahat. Jees, annetaan iso käsi vielä voittajalle. Niin on. Siinä oli 2016 Game of Scoot. Aikamoisia juttuja. Tosi paljon isoja temppuja nähtiin. Aika moni lähti niinku triple hiilein vetää. Se oli aika kiva nähdä. Ja mun mielestä suurin positiivinen yllättäjä kyllä tässä niinku koko turnauksessa oli Daniel. Et jäbä kuitenkin tulee tuolta puskista ja vetää finaaliin asti ja näyttää tollaset, tai saa tommosen finaalin aikaan, niin ihan huikea juttu. Ihan huikea juttu. Vai mitä mieltä oot, AVMO, se, että just puhui tässä, että niinku MVP tästä tsemppari ehdottomasti oli Daniel tässä turnauksessa. Kyllä, ja yllättäjä. Niin, just se, että kaveri tulee puskista, vähän on, että mikäköhän kaveri tää on, pudottaa kovia nimiä, pääsee finaaliin asti ja saa ihan älyttömän finaaliaikaa. Se ihan meille. Saat nauttia siitä hetken. Hetken saat nauttia siitä. Meillä on Roopenkin. Meillä on vielä Roopenkin tää pahvi säilössä. Kyllä se näin on. Ai että. Mitä? Ei tänä vuonna tuo OP-pokalli. Ei, tänä vuonna oli vaan yksi pokalli. Ootsä kiittänyt jo meidän rakkaita katsoja? En oo vielä, mä oon hehkuttanut vaan tätä. Okay. Tätä Ennen kuin sieltä lähtee pojat karkuun, niin kohta kun saadaan tätä valmiiksi, sen jälkeen heti liikutaan. Voit vielä Aku moikata. Joo, tuu Aku sanoo Tampereelle. Sano terveiset vielä Tampereelle. Joo. Joo. Sieltä tuli. Terkut Kalle Pölöselle. Mitä? Terkut Kalle Pölöselle. Kalle Pölöselle terkut kuulema täältä. Sieltä lähti. Moosa, käytätkö sä Finnscooterin IG? Kyllä. Ala followa. Moosa followaa kaikki. Kyllä. Mutta hei, joo. Tässä oli tämän vuoden Game of Scootti. Kiitos kaikille, ketkä katsoitte striimiä. Joo. Kiitos, jos katsotte jälkilähetyksenä. Joo. Tätä meidän kokonaisuutta. Tää tulee jäämään tosiaan meidän kanavalle kyllä elämään, omaa elämäänsä. Ja ehdottomasti ensi vuonna uudestaan vedetään. Kyllä. On sen verran huikea juttu ja toivottavasti on toiminut striimi tosiaan, ei ole hirveästi pätkinyt ja olette kuullut äänet ja kaiken muu. Joo. Mutta hei siinä, palaillaan tässä taas. Joo. Finnscooter Live tulee ensi keskiviikkona kyllä, normaalisti. Kyllä, nähdään silloin. Ei ole pronssipeliä tänä vuonna. Ja ei siinä. Joo. Pistetään striimi pakettiin ja jatketaan tosiaan ensi keskiviikkona viimeistään sitten liven parissa. Joo. Kiitos kaikille katsojille. Moro. Yes. Moro.